No, haluatko puhua suomea? No, tehdään mä sitten suomeksi. Mä ajattelen sillä tavalla, että siksi kenties enemmän ihmiset ymmärtää sitä. Mm. Se voi olla yksi argumentti siinä. Ja sitten toinen asia, puhutaan myöskin näistä termeistä, mitä voisi käyttää. Mutta se on ihan sama. No, aloitetaan vaikka suomeksi. Eikö niin? Sä päätät. Ja sitten esimerkiksi mä oon pääasiallisesti, mä tykkään kirjoittaa kolumneja ja tämmöisiä asioita, mielipidejuttuja. Suomeksi ja vai englanniksi? Englanniksi oikeastaan, mutta kirjoitan myöskin suomeksi niitä. Mutta se on enemmän työllistä, koska sitten mun pitää kirjoittaa suomeksi, jonkun pitäisi katsoa se suomen kieli, onko se hyvä, kaikki joko. Mutta sanotaan, että jos on sun vedessä, niin kuin sulla on paljon aiheita, elä panikoon. Anna vaan me kävelylle, ja sitten sä kävät vaan aikaa, sitten tum, siinä tulee se idea, se vaan tulee. En tiedä, onko sulle sama tilanne, missä saat ne aiheet. Aiheet, tarkoitat sä podcast-vieraat tai podcast-aiheet vai? Sun pitää jotain podcasti tehdä tai jonkun ohjelmaa tai sun pitää keksiä aiheet. Mulla on niin, että miten keksii aiheita tai ideoida tai löytää jonkun hyvän idean, luova prosessi. Toi on yksi semmoinen asia, mistä mä oon tosi kiinnostunut. Ja sitten musta tuntuu, että eri luovat ihmiset, niillä on omat prosessit. Jopa niin kun ne, jotka tekee musiikkia, niillä on omat musikaaliset asiat. Ja mä luen itse asiassa sellaista kirjaa. Tiedätkö sellaista henkilöä kuin Rick Rubin? Joo. Niin Rick Rubinilla just julkaisi yhden kirjan. Niin. Mä en muista sen kirjan nimeä, mutta se just käsittelee sitä, että miten... Mikä se on, miten se toimii ja niin edelleen. Mä yritän itse oppia siitä enemmän ja enemmän. Musta tuntuu, että mä myös tutkin itteeni, että miten mä toimin paremmin. Niin. Ja kun me just tultiin tänne studioon, niin me puhuttiin vähän siitä, että... Tai mä olin just sanomassa, että mä aloitin podcastauksen harrastuksena ja nyt mä teen sitä niin kuin ammatikseni tai median tuottamista. Ja silloin, kun mä tein sitä... vapaaehtoisesti tai ilmaiseksi tai harrastusmielessä, niin silloin se oli helpompaa, koska ei ollut mitään virheitä. Tai kaikki, mitä mä tein, oli mitä mä tein, mutta nyt kun sitä tekee, kun joku maksaa siitä, niin sitten siinä on mielipiteitä ja sitten pitää olla tietyn standardin mukaisin. Ja nämä asiat niin kun tietyllä tavalla rikkoo semmoista luovuutta. Ja sitten silleen mä teen jonkun teoksen mun työpaikalla ja sitten mun esimiehellä on mielipiteitä siitä asiasta. No sitten se on eri vähän, että joo. Joo, ja sitten se ei ole silleen, että sen mielipiteet olisi mitenkään huonoja. Vaan, no vaan erilaisia. No vaan erilaisia, ja sitten se on hyvä, tietyssä asiassa on hyvä, sä saat, mutta sitten, toi on haaste, mutta me eletään jatkuvasti pienessä ristiriidassa, ja elämä on täynnä kompromisseja. Joo, kyllä. Mutta nyt jos me aloitetaan tämä virallisesti, joo. Taas meillä oli tässä hyvä keskustelu, luonnollinen keskustelu, mutta nyt pitää aloittaa virallisesti. Ja sitten kun aloittaa virallisesti, niin kaikista tulee vähän outoa. Mutta ensimmäinen kysymys on, että kuka on Enrique? Kuka sä oot? Mä itse synnyn Argentiinassa, kasvoin Yhdysvalloissa ja äiti on suomalainen. Eli tavallaan mä kasvoin niin kuin kolmessa eri kulttuurissa. Ja tämä on ollut semmoista tasapainottamisen niin kuin mun elämässä, mutta mun mielestä ihminen pitäisi tehdä niin, että aina jotkut katsovat niin kuin heikkouden, sun pitäisi niin kuin muuttaa se voimaksi. Ja sillä tavalla, että no kiitos tästä kolme kulttuurista. Olen matkustanut, elänyt monessa maissa ja tehnyt sitä niin kuin tässä. Mitä sä tarkoitat heikkoudella noista kolmessa kulttuurissa? No esimerkiksi, hei man, oot se oikea suomalainen, oot se oikea argentinalainen, oot se oikea yhdysvaltalainen? Missä sä oikeasti olet? Voiko ihminen olla kolmesta eri paikasta? Kyllä voi. Voi olla vaikka viidestä eri paikasta. Ei, ihminen voi olla vain yhdestä paikasta. No, se riippuu ihmisestä, kyllä. Mutta siis sä oot maailmasta. Niin, maailmassa on se juttu. Tai nämä kaikki kolme paikat on maailmassa. Kyllä.
Ja se on aika mielenkiintoista, että sanotaan, että ennen mä katson tämä asia näin, että okei, mun kolme eri kulttuurit, no, ei ne edes ole kolme eri kulttuuria, ne voi olla monta eri kulttuuria. Mutta sanotaan sillä tavalla, että mä ajattelin, että oli kolme lasta. Mm. Jokainen lasta mun piti niinku hoitaa erikseen. Mutta ei, se on vaan yksi. Mm. Ja sitten se on tavallaan se prosessi, että sun pitää itse hyväksyä sitä, että hei, minä olen kaikki nämä. Mm. Minä osaan täältä, minä osaan siitä. Mulla on tämmöisiä juttuja. Mm. Ja, se on Argentiina, Yhdysvalta ja Suomi. Niin, sanotaan noin virallisesti, mutta epävirallisesti se on paljon monimutkaisempi kuin sitä. Että se ei ole... Asiat on yleensä paljon niin monimutkikampi kuin miten... miten sanopa sinä, Mutaki, mikä on sun suuri pelko, jos sä kuulut niinku kahteen kulttuurin tai kolme kulttuurin tai ajattelet, mikä on sun suurin pelko? Se vähän riippuu, että milloin sä kysyt tota, niin. Mutta silloin kun mä olin kasvamassa ja yritin make sense of this world, yritin niin kuin ymmärtää maailmaa, tai, niin musta tuntuu, että se, että mut stand out, sellainen, että sä tuut silmätikuksi tai silleen, että sut huomataan, sulla on kasa ihmisiä, niin. Sit yhtäkkiä, mutta sitten jos huomataan siitä kasa ihmisestä, niin se on vähän pelottavaa. Niin. Zebroilla on esimerkiksi, tiedätkö, niiden zebra, toi, mikä se oli, kuviot, niin se on tietynlainen kamuflaasi. Se ei ole se ei ole suojaus luonnosta, koska luonto ei mustavalkoinen, mutta se on lauman sisältä. Et silloin kun se leijona katsoo, että okei, yleensä leijona tai saalistajat katsoo heikkoa. Se tyyppi, joka vähän sen, jolla jalka, vai tapahtunut jotain jalkaa, että se ei ole niin nopea. Mutta sitten, koska silloin se turkki, niin se leijona saattaa, niin kuin, missä se olikaan. Kyllä. Niin se on se kamuflaasi niin kuin, heimon sisällä. Eli sitä voi sanoa näin, että suuri pelko voisi olla sitä, että sinut syrjitään. Sinut ei hyväksytä. Et yksi aito. Sekunti. Mä katson nopeasti, että nauhoittaako nämä. Tämä on vaikeaa, kun itse kuvaa. Ne nauhoittaa. Et syrjinnästä. Et mua että sanotaan, you don't belong here. Et ole aito. Et ole no sanotaan, että et ole aito suomalainen. Et ole aito argentina. Et ole aito bangladesilainen. Mitä sä oot? Ja se yrittää tietysti, koska me ollaan lauma ihmisiä, me haluamme kuulua johonkin. Ja tämä on iso, mun mielestä iso semmoinen haaste jollekin, ei se kaikin ole. Kyllä. Mä mietin vaan, että onkohan joku, joka on silleen suomalainen tai kuuluu tosi paljon niin kuin semmoiseen homogeeniseen ryhmään, että kokeeko ne samalla tavalla ton asian? Oletko ikinä miettinyt tota asiaa? Se on hyvä kysymys. Ja varmasti siellä on paljon eroja. Mutta tässä voisi olla tämmöisiä paljon pintapuolisia asioita, kuten kieli. Okei, miksi et puhu niin kuin me? Sun vitsit on vähän oudompi kuin me. Tai tämmöinen asia. Sitten sillä tavalla. Mutta se on hyvä kysymys. Että mä uskon, että se on ihan semmoinen sosiaalinen konstruktio, että olemme kaikki samaa ja olemme homogeenisia ja näin poispäin. Ei olla. Ja sitten ehkä jossain vaiheessa se tulee myös sellaiseksi, että sä määrittelet ympyrän kaikki, mikä ei ole ympyrän sisällä. Että ei ole ympyrä, sit sä alat etsiä, että okei, no toi on vähän tollanen. En mä tiedä, toi ei ole tarpeeksi pitkä tai puhuu oudolla tavalla, niin kuin sä puhut tästä. Oliko se sun myös pelko silloin, kun sä kasvoit? Aina on ollut se pelko. Okei. Okay. Että minut ei hyväksytä. Mutta niin kuin sanon, että käyttää se... niin sanottu heikkous, vaikka se ei ole heikkous, niin kuin voimaksi. Okei, sä voit tehdä paljon luova työtä. Miten sä oot kääntänyt sen voimaksi? No, sillä tavalla, että mä oon ammatti esimerkiksi. Mä olin toimittaja yli 20 vuotta, olen julkaissut 3 kirjaa. Olen hyvin aktiivinen näissä rasismin vastaisia jutussa. Ja näin poispäin. Ja sen kautta mä saan niin kuin identiteettiä ja tavallaan niin kuin pystyn niin kuin määrittelemään, kuka minä olen tässä yhteiskunnassa. Tämä on aika jännää, koska mulla on ollut ihan samanlainen
polku tuossa asiassa, että et mä mietin silleen, että koska tämä koko kysymys on identiteettikysymys, ja sitten on tiettyjä identiteettejä, mitkä sä saat ilman tekemättä mitään, ja sitten on identiteettejä, minkä eteen sun pitää tehdä töitä, niin mulla on ollut sama ratkaisu siinä, että mä oon alkanut keskittyä, että mä haluan olla hyvä jossain asiassa. Ja se on valtava voima, eikö se ole? Se kasvaa. Sillä tavalla. Esimerkiksi niin, jos sä oot niin onnellinen ja sulla on niin hyvä säkä ja löydät sitä, sit sä oot löytänyt paljon elämästä. Oman identiteetin vai oman jutun, mitä sä teet? Oman jutun, joka auttaa rakentaa sinun identiteetti, sinun paikka täällä yhteiskunnassa. Ja sulla on ollut journalismi vai? Journalismi, maahanmuutto, asioita. Olen sosiologi, olen tutkinut maahanmuutto. Esimerkiksi suomalaiset, jotka muuttivat Argentiina. Olen ollut rasismin vastaisessa aktivismissa 15 vuotta, 10 vuotta, yli 10 vuotta. Sun journalismi painottuu syrjintään aiheisiin vai? Se oli vähän semmoinen niin kuin semmoinen kinkkinen juttu, koska esimerkiksi, että mun piti elättää itse. Ja sitten, se on vähän niin kuin, kun sä teet videota, eikö niin? Yeah. Että okei, sä oot hyvä siinä, mutta sun pitää tehdä tietyt videot, että saat leipää. Kyllä. Ja mun piti tehdä tietyt jutut, että mä saan leipää. Esimerkiksi mä olin taloustoimittaja. Mä katson taloutta, seurasin kahvimarkkinat, pörssiä, kaikki tämmöiset hyvin... Missä raha liikkuu. Raha liikkuu, joo, ja tämmöistä asiaa. Mutta sitten lopuksi mä ajattelin, että hei, I'm tired of this. This is bullshit. Että mikä siinä oli? Minä olin vaan niinku semmoinen suukappale vallalle. Ja mulla ei ole mitään sanomista, mä vaan kirjoitan, mikä tapahtuu. Ja se oli sitten se juttu, mitä sai minut niin kuin pois journalismista. Sitten mä menin takaisin opiskeluun. Olin tutkinut antropologiaa, mutta sitten mä menin sosiologian opiskelemaan. Sain maisteritutkinto siinä. Ja sitten mä olin Otavan opistossa opettajana. Mitä sä opetit? Journalismia ja myöskin kaikki tämmöisiä kotoutumisasioita. Mutta kotoutumisasiat sillä tavalla, että se kurssin nimi oli Kotiavain. Ja se ajatus siinä oli, että okei, pidetään semmoinen hyvin rehellinen keskustelu Suomesta. Okei. Ei semmoista, okei, vaikka tämä voi olla totta. Joo, Suomessa, tiedätkö, meillä on naisten tasa-arvo. Okei. Tämä useasti sanotaan. Se on totta tietyllä tavalla. Mutta monesti ei kerrotaan esimerkiksi, että naiset vaikka saivat äänioikeus 1906 ensimmäisiä Euroopassa. Vasta vuonna 1884 naiset saivat oikeus antaa kansallisuus lapsille. Tiesitkö? Se oli vain miehen kautta lapset saivat kansallisuus Suomessa. Okay. Eli 66 vuotta meni ennen kuin naiset saivat tätä oikeutta. Eli on tietyt, puhutaan, yksi kysymys mitä mä teen on, no, oot sä yhdenvertainen? Mikä yhdenvertainen tarkoittaa? Tai siis mä tiedän karkeasti, mutta se on hyvä, että käydä läpi vielä. No tietysti mä voin niinku tylsittää sinun ja okei, mennään nyt 6 pykälää. Ei, mutta siis silleen niinku karkeasti. Joo. Mutta sitä, että onko sulle samat oikeudet kuin kaikki muut? Pystyt sä niinku hankkimaan työtä? Teoriassa on, right? Teoriassa kyllä. Joo, tietysti perustuslaissa lukee sitä, on, mikä se on tämä yhdenvertaisuuslaki ja kaikki tämmöistä. Ja Suomi on hyvin ylpeä tästä asiasta, mutta käytännössä se ei tapahtu niin. Sä puhuit työn hakemisesta. Niin, no esimerkiksi työn hakemisessa on yksi asia. Mutta eikö työ ole kuitenkin, se ei ole no okei, jos sä haet valtiolle töitä, se on yksi asia. Mutta sitten jos mä oon yrittäjä, niin saanko mä päättää, kenet mä otan? No, se on just sitä, niin, mutta millä perusteella? Se voi olla se, että ota, koska ei kaverille puuttuu ammattitaitoa tai hän ei ole sopiva töihin tänne, koska voi olla luonto. Mitä jos on intuutio?
Niin. Uskot sä intuutioon? Kyllä mä uskon. Mä uskon, että monesti sitä, että niin kuin, onko se sanotaan suomeksi niin kuin, ydinluu? Selkäluu. Gut feeling. Gut feeling. Joo. Intuutio. Eli se on erittäin tärkeä asia. Mitä jos on, mä nyt mietin vaan silleen, että kun puhutaan syrjinnästä ja niin kuin työmarkkinoilla, mä ymmärrän, että jos sä oot valtiolla töissä, sit sä seuraat tiettyjä prosesseja. Niin. Mutta sanotaan, että mä oon pienyrittäjä tai sit mä oon ihan niin kuin iso yrittäjä. Niin. Ja sitten tulee kaksi henkilöä, jolla on yhtä hyvät CV:t ja kaikki näyttää yhtä hyvältä. Joo. Ja sitten toisesta mulle vaan tulee semmoinen tietynlainen intuutio, että okei, musta tuntuu, että toinen sopii paremmin tähän positioon. Joo. Niin sitten se kysymys siinä on, että toi on tosi, niin kuin se syy, miksi mä puhun tosta on, että toi on tosi semmoinen... Sulle on semmoinen. Monimutkikas asia. Mulla on mikä, sori. Joo. Mulla on mikä. Niin, mutta sulla on semmoista intuitio kuin se ihmisiä. Joo, mulla on. Joo. Ja, mä yritän luottaa mun intuutioon tosi paljon. Ja jos sä meet vaikka niin kuin pörssimaailmaan, okay, katsotaan sitä. Esimerkiksi ne, jotka ostavat osakkeita ja diilaa näitä juttuja. Investoi. Niillä voi olla kaikki nämä diagrammit ja historiat ja näin poispäin, mutta loppujen ratkaisu on intuitio. Mm-hmm. Joo, mä uskon, että tämä menee hyvin. Tämä ei mene. Mm. Ja monessa se voi olla totta. Ei se ole aina totta, mutta musta tuntuu, että siinä on myös sellainen itseluottamusasia. Joo, kyllä. Että luotat sen sun oman intuutioon. Mutta sitten mä kysyn tämmöinen asia. Okei, sä menet työhaastatteluun. No nykypäivä ei kukaan sano sulle, en ota sinut töihin, koska sinä olet tämä tai sitä. Ei ketään sano totuutta. Mutta puhutaan niin kuin koodikielellä tai ei puhutaan ollenkaan. Sanotaan vaan, että anteeksi, sun suomen kielitaito on tarpeeksi hyvää tai jonkun syy, jos ne ei edes antaa sitä. Mutta sitten, jos olisi semmoinen, missä sä menisit valittamaan? Hmm. Ja kuinka kauan se kestäisi, että sun valitus niin kuin otettaisiin huomioon? Ja esimerkiksi siellä on paljon juttuja. Olemme lukeneet paljon juttuja, eikö niin sitä, että kuinka... Sun etunimi ja sukunimi voi vaikuttaa työnhakuprosessissa. Okei. Okay. Kuulemme monta ja joka vuosi tulee lisää ja lisää ja lisää. Me tiedämme tätä. Mutta minun kysymys on sitä, että okei, mitäs viranomaiset tekevät? Missä on ne jutut nyt, että hei, saatiin tuo kiinni, hän syrjii, hän saa niin kuin iso sakko tästä. Ja viranomaiset ovat todella niin kuin nyt... You mean serious about this situation? Mä en näe sitä. Okei. Okay. No siis syrjintä on sellainen asia, jos puhutaan niinku uskonnollisesti, niin me sanotaan, että on syntejä. Sä tapat ihmisen, se on synti. Sä näet sen siinä. Fyysisesti jotain tapahtuu, että sä tapat ihmisen. Mutta se, että sä puhut jonkun selän takana pahaa, on myös synti. Kyllä. Tai että sä inhoot jotain tai teet jotain sellaista syntiä, mitä ei näy. Kunnianloukkaus. Kunnianloukkaus sä näet sen kuitenkin silleen, että okei, se sanoi nämä sanat ja tarkoitti tälle. Mutta ehkä sellainen, että sä oot vaikka mustasukkainen jollekin tai epäkiitollinen. Tällaiset synnit, niitä ei näe, koska ne on ihmisten sydämen sisällä. Joo. Niin samalla tavalla ehkä myös toi syrjinnässä on tietty osa, toi syrjintä työmarkkinoilla tälleen. Niin se on myös semmoinen tietynlainen, että se on vaikea todentaa täysin. Se on ihan totta. Semmoinen se tapahtuu? Joo. Kyllä siis sitä tapahtuu varmasti. Jos joku sanoo, että sitä ei tapahdu ollenkaan, niin sehän on. Mutta sitten se kysymys on, että miten sä pystyt todentamaan sen. Niin se todennus on mun mielestä vaikea. Siinä. Se on vaikea. Ja sitten se on vaikea. Ja... Koska jos joka kerta, jos mä haen töitä, että mä en saa, ja mä sanon, että okei, nyt mua syrjitään. Joo. Voi olla, että okei, mä oon hakenut 10 paikkaan. Voi olla, että 5 paikassa on syrjitty. Joo. Ja toisessa 5 paikassa siinä on ollut joku muu syy. Mutta niin mä pystyn todentamaan sen. Joo, mutta tämmöinen kysymys. Miksi
haluat olla semmoisessa työpaikassa, missä ne jo syrjii sinut työhaastattelussa. Se on totta. Eikä tämä halua, mutta sitten se tulee taas siihen, ennen. Että sä haluat syödä. Ja silloin kun on nälkä, niin ihan sama syrjit, sä annat mulle, vedät mulle turpaan, annat ruokaa, sitten sä voit lyödä mua. Juuri näin. Se sama syy, että monet, jotka tulee köyhemmistä maista Eurooppaan, ja joissain Euroopan maissa ollaan enemmän rasistisia kuin toisiin, mutta silti ihmiset menee sinne, koska niillä on tarvetta elättää perhettä ja elättää itsensä. Niin, no tämä on se nyt keskustelu sitä, niin kuin, mikä se on tämä human trafficking, eli ihmiskaupasta, mikä on tullut. Se on jännä, että nämä perussuomalaiset ovat tuoneet tämä asia niin kuin aiheeksi. Esimerkiksi eduskunnassa, eduskunnan kyselytunnilla, ne on sanonut, joo hei, ymmärrätkö, täällä on hirveä määrä näitä ja bla bla bla. Mutta eikö se ole hyvä, että nyt nämä tulee ilmi. Mm. Mutta he yrittävät varmasti näyttää, että joo, katso, nämä on niin tyhmiä nämä ihmiset, että ne tekee työtä, vaikka ei maksataisi mitään. Mutta ei se niin, minä uskon, että suurin piirtein, että jos sä annat ihmiselle haluat vähän tai enemmän rahaa, kyllä se ottaa sen enemmän rahaa, eikö? Niin ei se kovin monimutkainen asia. Mutta tämä on semmoinen kysymys, niin kuin nyt puhutaan, että okei, nyt kenties Suomessa tarvitaan 40-50 000 työntekijöitä joka vuosi tänne. Mm. Okay. Hyvä. Onko meidän resurssit niin kuin, tavallaan ottaa näitä ihmiset vastaan sillä tavalla, että me varmistamme, että ei tule mitään ihmiskaupassa, ei tule hyväksikäyttöä ja tällä tavalla. Että kaikki nämä systeemit toimii hyvin. Mm. Että okei, sinut maksettiin hirveän vähempi palkkaa, minne sä menet aville. Okei, sä menet aville ja se siellä niin kuin puhuu tästä asiasta, mutta ei mitään tapahtuu. Menee monta kuukautta ja ei mitään tapahtuu. Mm. Eli sitä mä tarkoitan, onko meille nämä systeemit sitten niin kuin hyvin, että pelaaks ne? Joo, tätä se on. Mitä sä luet? Mä en oikeastaan miettinyt sitä niin paljon, koska mun mielestä toi aihe, missä sä työskentelet ja mistä sä kirjoitat tällä hetkellä, on sellainen aihe, että jos mä, se on ehkä niin kuin me puhuttiin monesti, me ollaan puhuttu puhelimessa, että se on monesti semmoinen itsesuojelumekanismi, että mä en halua miettiä asioita, mitkä vie multa valtaa, missä mä koen, että mun tekemisillä ei ole. Mä pystyn vaikuttaa siihen, okei, okay, so, mä oon työtön, sanotaan, että mä oon työtön, nyt mä haen töitä ja sit mä en saa töitä, niin sit mä voin tehdä monta asiaa, mutta kaksi pääteemaa, että haen lisää töitä ja ehkä mä saan, ja siinä on chanssi, että mä saan. Tai sitten se toinen on, okei, mä lähden selvittämään, että miksi mä en saa työtä. Nyt jos mä lähden selvittämään, miksi mä en saa työtä, ja vien sitä asiaa eteenpäin aville. Mikä on avi, by the way? Se on tämä aluevirasto, joo. Että okay. Ne hoitaa kaikki tämmöiset ihmiskaupan juttuja myös. Niin. Okei. Okay. No, se on se taho, minne pitää mennä. Joo. Nyt jos mä selvitän ton ja vien sen asian sinne, A, tapahtuuko mitään? Se on yksi asia. Joo, hyvä kysymys. Ja sitten B, vaikka tapahtuisi, niin mitä sitten? Niin kuin, like, et saanko mä työt? Mä tarvin leipää suuhun. Ja sen takia mä menen, niin kuin, tässä on niin kuin monta syytä, että miksi mä lähden selvittämään sitä. Joo. Ja sitten myös se, että niin kuin, ja tämä on myös ehkä sellainen asia, missä mä jonkun verran kritisoin meidän porukkaa, ja meidän porukalla mä tarkoitan ehkä people of color porukkaa, että jos liikaa, se on vääryyksiä tapahtuu jatkuvasti, mutta jos jää liikaa siihen pyörimään, koska se on tosi synkkä, jos sä tiedät varmasti, synkkä aihe, syrjäytyminen, ihminen kiusaa toista ihmistä, asiasta, mistä se toinen ei voi mahda mitään. Mä voi sille mitään, että jos mä oon vähän ruskeampi. Niin. Ja sit jos jatkuvasti niin kun on siinä teemassa, niin mä huomaan itsessäni, että sit mä menen tosi synkälle niin kun tielle. Ja sit mä koen, että mä niin kun itse henkilökohtaisesti se on raskasta. Niin. Ja sen takia ehkä mä sanoisin, että tää on taas tämmönen defenssi, millä mä välttelen sitä tiettyyn pisteeseen. Kyllä. Ja mä yritän tehdä sen vaikutuksen, minkä mä pystyn. Niin. Mutta sanotaan, että se on koko se on semmoinen prosessi. Mm. Eli se toiseus, esimerkiksi jos sä kysyt, mitä mä olen, mä oon toinen. Mm. Ja mä tykkään olla toinen. Mm. I love being other.
Ja se on niin kuin minulle sopiva identiteetti sillä tavalla. Mutta siinä identiteetissä ihminen muuttuu ja oppii uusi asia. Ja yksi asia, mitä mä oon oppinut sillä tavalla on, että niin kuin sä just puhut sitä, että jos sä annat sitä synkkää microaggressions ja macroaggressions niin kuin vaikuttaa sinut, että perhana tai koko yhteiskunta on minun vastaan. Mitä tapahtuu? Sitten se tavallaan vihaat, aloitat niin kuin olla katkera ja vihaat sinun oma koti. Okei? En mä tarkoita sitä, että okei, nyt lauletaan yhdessä ja kaikki on hyvin, mutta mä tarkoitan sitä, että tämä on meidän koti. Tämä on myöskin meidän kotimaa. Ja ei kuka rasisti tai tämmöinen henkilö pysty varastamaan sitä minulta. Mutta hän varastaa sitä, jos mä aloitan niin kuin epäilemään ja vihaamaan ja katkeroimaan. Eikö niin? En tiedä, mitä sä ajattelet siitä, mutta se on semmoinen uusi asia, mitä mä oon oppinut. Ja mulla on ollut semmoinen ongelma ennen, että kauhean temperamenttinen. Mutta nyt voi olla ottaa vähän kova, mutta silti, että ymmärtää, että tämä on myöskin minun koti. Mä tiedän, että sä yrität niinku syrjiä minut, yrität niinku aina muistuttaa minut, että en ole täältä. Olen vaan vieras. Olen, mitä se on tässä kauhean sana? Maahanmuuttajataustani. Mitä sä ajattelet siitä sanaa? No se on sana. Se on sana myös, mitä mä itse käytän. Ei sen takia, tai silleen, että koska se kuitenkin, niin sanan tarkoitus on kuvaa asioita. Me käytetään sanoja, jotta se helposti kuvaa nämä toiset. Kyllä. Tai silleen, niin, että jos mä yritän sanoa sulle, että no siis sanotaan, että mä puhun mun kavereiden kanssa ja sit mä silleen, ja sanotaan, että se on semmoinen paikka, missä ei ole natiivi suomalaisia. Sanotaan Puhos. Okei, jos mun pitää selittää sulle, mikä Puhos on. Cool, man. It is pretty cool. Mä olin eilen sanoin mun työkaverille, osa mun työkavereista oli menossa Puhokseen syömään. Niin. Ja nämä kaikki on maahanmuuttajat. Just tässä, niin kuin, että miten mä kuvan niitä. Okei, ne on muuta kuin, niin kuin ne valkoihoisia. Niin. Ja sitten yksi henkilö oli valkoihainen ja se olisi tullut mukaan syömään, mutta musta tuntui, että sen piti mennä kotiin. Niin kuin hoitaa muita velvollisuuksia. Niin sit mä sanoin sille suomalaiselle, tai joka on niin kuin valkoinen, syntyperäinen, niin mä sanoin sille, että kuuntele, tiedätkö, se on vaalikoneita. Puhos on yksi vaalikone. Kun sä meet sinne, se on yksi elämys, ja sen jälkeen sä joko kannustat persuja, tai sitten sä kannustat vasemmistoliittoa. Silleen, kun sä oot käynyt Puhoksen läpi, sä tiedät, kumpaan sä kuulut. Puhos on yksi sellainen paikka. Mutta siis, jos mä kuvaisin Puhosta, niin mä sanoisin mun kavereille, no se on sellainen paikka, missä on täynnä mamuja, koska siellä on tosi paljon maahanmuuttajataustaisia. Ja onko ne kaikki maahanmuuttajia? Ei. Osa niistä on varmasti syntynyt Suomessa, niin kuin minä itse olen. Mut sitten se on sana, millä me kuvataan asiaa, mitä se on hauskaa, että se, joka on rasistinen tai tiedostaa tai ei tiedosta, käyttää sitä sanaa ja viittaa tiettyyn viitteeseen, tiettyyn ihmisryhmään. Ja sitten minä itse, mä käytän sitä myös, ja mä en käytä sitä mitenkään pahalla, mutta kyllä, mä myös viittaan samaan niin kuin ihmisjoukkoon. Kyllä. So, noi on tosi hankalia, ja sit okei, me voidaan sit sanoa, että okei, tästä lähtien se, älä käytä sanaa maahanmuuttaja, mutta käytä joku ihme sana, liitutaulu. Nyt liitutaulu tarkoittaa tätä. Tämä on nyt vaan esimerkki. Niin sit se ongelma ei kuitenkaan mene siitä, koska sä kuitenkin kuvaat sitä ihmisryhmää. Sä tarvit jonkun sanan, millä sä pystyt kuvaamaan sitä. Mutta mä kuulin, että sä käytit sanaa mamu. Mitä se maahanmuuttaja. Mutta tietysti se on, onko se sinulle semmoinen sama niin kuin en-sana? Niin, jotka, onko se semmoinen alistava? Joo, jos valkoinen suomalainen käyttää mamu, se on vähän niin kuin se käytäisi en-sanaa. Joo. Ja tietysti maahanmuuttajataustaisen keskuudessa se on ihan ok siitä. Niin. Se on niin kuin mustalainen romaani. Esimerkiksi kun puhut romaanien kanssa, he aina käyttävät keskenään mustalainen. Mutta harvoin tämä romaani-sana. Tai mitäs mieltä olet?
Mä oon miettinyt tota tosi pitkälle. Tai siis en pitkälle, mutta mä oon miettinyt tota asiaa. Ja no mun mielestä ei ole sama kuin N-sana. N-sana on tosi spesifinen ja siinä on myös tietynlainen historia. Ja ei mennä siihen, mutta me kaikki ymmärretään, että N-sana on nyt saaks. Mä en koe, että mä saan sanoa sitä, koska mä en kuulu siihen kulttuuriin. Ja mun mielestä se ei ole niin kuin hyvä sana käyttää. Ja sitten nyt. Jos joku on siitä kulttuurista, joku on tummaihanen, niin kuin sanotaan, ja sitten ne saattaa käyttää sitä keskenään, se ei ole mun asia. As far as I see, tiedätkö, niin kuin, että se ei ole mun asia. Jos ne nyt käyttää, niin se on niiden asia. Mä kuuntelen paljon musiikkia, missä sanotaan sitä. Se on, no, toi, muut. Kuka laulaa? No, tummaihanen. Ja sitten se kysymys on siinä, niin kuin, että onko se mammu-sana sama? Mä en sanoisi, että se on ihan samanarvoinen. The severity, niin kuin, kuinka niin kuin paha se on, niin mun mielestä mammu ei ehkä niin paha. Mutta sitten se, mutta mä oon tullut itse, tämän henkilökohtaisesti minä, en muut ihmiset, niin kuin mä en pysty puhumaan muiden puolesta. Toi on yksi asia, koska se miten mä ajattelen, mä haluan ajatella, että mä ajattelen tosi erilaisesti ja mä oon jotenkin sophisticated. Mutta siis, miten mä ajattelen, että mä kiinnitän enemmän huomiota yleisesti niin kuin, mä ajattelen enemmänkin, että se ei ole mitä sä sanot, vaan miten sä sanot ja mitä sä yrität tarkoittaa sillä, koska me käytetään sanoja ja me yritetään viestiä jotain, me yritetään kertoa jostain asiasta, niin sit mä katson enemmän sun intentiota, mitä sä yrität tässä sanoa, mutta sitten jos joku sanoo, vaikka rasisti sanoo, niin kuin mamu-sana, I don't think much of it, tai silleen niin kuin se on. Jos joku huutaa kadulla, ei! Mamu. Niin. Ei mamu! Se, tai siis, siis mun mielestä mamu ei silleen ole paha sana. Ei ole paha sana, okei. Tämä on vaan mun, mutta sitten voi olla joku ihminen, joka kokee sen sillä tavalla. Mä kuvailen sillä niin kuin. Multiculture. Mamu on mulle mun aivoissa niinku multiculture. Tiedätkö, monikulttuurillinen. Kyllä, kyllä. Koska jos mä käytän joka kerta niinku monikulttuurillinen, se on pitkä sana. I don't know. Tai siis silleen, look, se juttu on silleen, että jos seuraa sellaista tietynlaista jos sanotaan mitä lauseketta tai semmoista tietynlaista kaavaa. Yritä olla kunnioittava. Niin. Jos joku voi ymmärtää jonkun asian väärin, niin yritä olla sanomatta sitä. Ja yritä niin kuin oikeasti silleen rakastaa ihmisiä enemmän tai vähemmän. Jos sä seuraat näitä kaavoja, niin sit harvemmin sä joudut ongelmiin. Niin. Ja sit joskus sä joudut, mutta sit sä yrität sanoa silleen, että hei, sori, mä en ymmärtänyt. Ja sit vastapuolesta, niin kuin, jos mä oon se kohde, jotka niin kuin, saa rasismin kohde, joskus jotkut ihmiset, ne ehkä sanoo rasistisia asioita, mutta ne ei ymmärrä, että se on rasistinen asia. Ja siinä tilanteessa mun mielestä pitäisi olla, ei tarvi aina mennä kaikkiin asioihin nyrkit paukkujen tai silleen. Koska voi olla, että se ei vaan ymmärtänyt sitä asiaa. Ja sitten kun sä selität sille hyvin, silleen lempeästi ja silleen hyvällä käytöksellä, niin se voi ehkä muuttaa. Mutta jos mä menen sinne ja annan sille litsarin, niin se ei aineskaan muutu. Se chanssi, että se muuttuu, on paljon pienempi. Joten monesti se, niin kuin, että jos yrittää vaan ymmärtää ja tehdä toisten ihmisten niin kuin olon mukavaksi, koska silleen, mä koen itse silleen, että elämä on vaikeat kaikille enemmän tai vähemmän, Ja sitten jokaisen vaikein asia, mitä ne on kokenut, on niille vaikein asia. Ja sitten jos me aletaan menee siihen, että kuinka vaikea sun lapsuus oli, aletaan vertailemaan meidän lapsuutta, että kummalla oli enemmän syrjintää. Niin mun mielestä jos se oikea kysymys kysyy, mitä sä hyödyt sille, että onko se kilomäärä, onko se kilometri? Pysyykö sitä mittaa? Huono asia. Ja mitä mä hyödyn sen mittaamisella? Tietyissä asioissa on hyvä mitata, mutta sitten kysymys on siinä, että mitä me oikeasti tehdään, tai mitä me yritetään tehdä, mitä me yritetään saavuttaa. Kyllä, ja sitten se saavutus, se loppuu. End goal, tai se määränpää, the final destination, pitäisi olla aina semmoinen niin kuin rakkaus ja semmoinen tietynlainen yhteisymmärrys ja sellainen kunnioitusta.
Joo. Koska jos noi ei ole, niin sitten mä voin sama antirasismityön mä voin tehdä vihalla. Joo, se on raskas työ. Se on, ja se on tosi helppoa mennä siihen, tiedätkö? Joo. Ja sitten sun maailma on sitä, mitä sä näet. Joo. Se, jos sä näet jatkuvasti niin kuin ihmiskauppaa. Okei, sä oot joku poliisi, joka tekee ihmis... Sä sairastut loppulopuksi. Siis nehän joutuu käydä... Joo. Sulla menee semmoinen tietynlainen usko. Joo, sä sairastut, joo. Mikä on sun mekanismi, kun sä kuitenkin teet... Me aloitettiin tämä kysymys sillä, että kuka sä oot? Sä aloit kertoa vähän itsestäsi, ja sitten sä kerroit, että sä oot tehnyt korporaation maailmassa journalismia tai kirjoitellut paljon. Sitten sä lähdit pikkuhiljaa opiskelemaan ja ymmärtämään maailmaa ja yhteisöjä. Ja sitten sä huomasit, että yhteisöjen kesken kaikki ei ole tasa-arvoisia. Ja se sun sisällä aiheutti tietynlaisen, se antoi sulle tietynlaisen merkityksen, että sä haluat auttaa näitä ihmisiä, tai sä haluat niinku even the playing field somehow. No sanotaan, että jos mennään taaksepäin vähän, tuosta Mamu-sanasta yksi juttu vielä. Okay. Helsingin Sanomat käytti noin yli 10 vuotta sitten otsikossa Mamu. Sitten ne päätti, että ne ei käytä sitä enää. Ja tietysti jos sä oot toimittaja, tietysti Mamu on ihana sana käyttää otsikossa, koska se antaa enemmän tilaa. Verville tai tämmöinen asia. Okei, mutta kuitenkin se on. Mutta sanotaan sillä tavalla, että mun pienestä lähtien mä oon nähnyt paljon tämmöistä epäoikeudenmukaista Yhdysvalloissa. Ja sanotaan, Argentiinassa mä olin, asun siellä, kun oli sisällissota. Mm. Ja siellä katosivat yli 30 000 ihmisiä. Olin tekemässä asepalvelu siihen aikaan. Tulin Los Angeles, Argentiina, ja se oli aika muista siellä. Mutta sitten mä huomasin, olit että... Olit sä niin kuin Amerikan armeijassa vai... Eikö Argentiinan armeijassa? Joo. Koska mun isä sanoi, että älä koskaan tule Yhdysvaltain kansalaiseksi. Hän päätti, että se on huono juttu. Miksi? Hyvä kysymys. Mun isä ei elänyt, mutta olisi kysynyt, miksi sinä sanot niin. No hän varmasti ajatteli, koska Yhdysvaltain ei ole hyvä maa. Se on imperialistinen ja ei... Hän ei tykännyt sitä. Tuo on toinen kysymys. Se on toinen mut kysymys. Mennään, mut jatketaan tässä. No kuitenkin mä päätin sitten Argentiinaan. Ja sitten mä olisin halunnut tehdä Suomessa asepalvelu. Mutta Suomessa en ollut Suomen kansalainen, koska äiti piti olla isä, piti olla suomalainen. Okay. No sitten mä menin Argentiinaan. Ja siellä mä tein mun asepalvelu. Ja se oli todella niin kuin kulttuurishokki. Se oli myöskin niin kuin poliittinen shokki. Se oli kaikki. Eli se on vähän niin kuin nämä aztekit, joka tekivät sillä tavalla niille sotilaille, että ne hautasivat niitä elävältä yksi yö. Eli se ihminen, joka menee sinne sisään, ei tule ulos samalla ajan. Eli se on niin kova kokemus. Ja tämä ne jäi kuitenkin eloon? Joo, eloon. Okay. Mental torture. Joo, mental torture koko ajan. Ja tavallaan niin se ajatus on sitä, että okei, sä muutut ihan niin ihmiseksi sillä tavalla. Mutta mä huomasin siihen aikaan, että paras tapa... Muuta asiat on kirjoittaa. Okei. Mä olin jopa ajatellut sillä, että olisi ollut kiva niin kuin taistella myöskin jossain sissiliikessä. Kynällä vai aseella? Aseella. Joo. Mä ihan niin kuin mietin, mutta sitten mä ajattelin, että mä en edes pysty tappamaan eläin. Miten mä voin tappaa ihmisiä? Ja se on iso tämmöinen kysymysmerkki, mitä ihminen pitää ottaa. Kyllä se on aikamoinen, että... Ei sitä niin kuin heti pysty tehdä ekalla kertaa. Pitää monta kertaa käydä se läpi päässä. Ja vaikka me voidaan lukea Che Guevarasta ja voidaan lukea Kuuban vallankumouksesta ja voidaan kuvailla sitä, se on raaka, se on ihan kauheata. Tiedätkö, Bolivian, missä Che Guevara tapettiin. Mä tein juttu siitä, mä kävin siinä kylässä, missä hänet tapettiin. Ja se on toinen asia, Che Guevara itsessään on ihan oma niin kuin aiheensa, tiedätkö, että kuka se on ja niin edelleen. Mutta lyhykäisyydessä, mikä oli se poliittinen tilanne Argentiinassa? Siellä oli sisällissota, mutta tämä on niin kuin, mä tiedän, että asiat ei ole ikinä niin mustavalkoisia. Mutta siellä oli sotilasjunta, joka tuli sinne ja he päättivät, että ne muuttaa koko maa ja kieltävät, sensuroivat. Ja sitten jos esimerkiksi... mulla on nyt sun nimi mun takia ja sun puhelinnumero. Sitten jos ne epäilee minut ja ottaa sitten mun puhelimesta, ei ollut silloin smartphones, mutta sitten näki, mun takia, Khan.
okei, otetaan hänet kiinni myöskin. Mm-mm. Ja sitten katsotaan mutakin puolin luettelua ja otetaan, ja sitten ihmiset kirjoitettiin. Ja tietynlainen totalitarismi. Joo, totta. Ja mikä on aika jännä, että tämä kirjoituksen infrastruktuuri ranskalaiset opettivat argentinalaisille sotilaille. Mm. Eli nämä on kaikki niitä keinot, mitä he käyttivät siellä Algeriassa. Mm. Eli se oli ihan kauan. Mutta sanotaan, että I was totally messed up, kun mä lähdin pois Argentiinasta. Ja piti löytää tasapaino. Joo, ja se muutti mun elämää. Eli mä aloitin katsomaan eri asioita eri tavalla. Ja niin pois. Mikä oli iso muutos tai havainto siitä? Siitä, että yhteiskunta pitää muuttaa jollain tavalla. Että, you got you thinking. Mitä? Se sai sut ajattelemaan. Elämää. Joo, kyllä. Ja sillä tavalla thinking and the, ja tapa, mitä mä voisin tehdä sitä, on kirjoittaa. Kirjoittaa on se tapa. Miten sä päädyit tuohon kirjoitukseen? No esimerkiksi, voin kertoa, kun mulla oli Argentiinassa, oli sensuri siellä. Ihan täysin. Mm. Mutta siellä oli yksi sellainen englantilainen lehti, The Buenos Aires Herald, missä myöhemmin meni töihin sitten. Ja siellä oli semmoinen tilanne, että he kirjoittivat pääkirjoituksia. Mm. Erittäin hyviä. Mikä teki niistä hyvän? No, ne puhuvat niistä aiheista, mitä yhteiskunnassa ei puhuttu. Puhuttiin habeas corpusista, kadonneista, ihmisoikeuksista ja näin poispäin. Mutta heillä oli semmoinen tyyli, että okei, nyt kritisoidaan niin sotilasjunta, koska ne käyttää väkivalta. Mutta sitten seuraava pääkirjoitus kirjoitetaan vaikka talousasioita. Vähän tämmöinen konservatiivinen, joo, nyt hyvä talouspolitiikka, nyt valtion menot laskevat ja tämä on kaikki hyvin näin. Eli yrittikö ne niinku pitää kumpaakin joo, joo, vähän niin kuin tasapainottaa yksi, valtaa. Yksi huono, yksi hyvä, yksi huono, mutta sitten myöhemmin sanoi, no tehdään kaikki kovaa. Mm. Ja se tuli hyvin tunnetuksi lehtiin, siis niin kuin Latinalaisessa Amerikassa. Ja se tuli tunnetuksi sillä tavalla, koska sen pääkirjoituksessa oli hyvä. Ja Argentiassa oli semmoinen laki, joka sanoi, että jos sä kirjoitat englannin kielellä pääkirjoituksessa, pitää olla myöskin espanjan kielellä. Mm. Eli ihmiset ostivat se lehti vaan lukea se pääkirjoitus, koska se kertoi jotain, mitä ei, toiset lehdet ei saanut kertoa. Mm. Ja mulla oli vähän sama ajatus, kun mä kirjoitan, niin kuin tämä Migrant Tales ja näin poispäin. Mä uskon, että niin kuin kirjoituksen kautta voidaan vaikuttaa ja ollaan niin kuin vaikutettu sillä tavalla. Millainen vaikutus sä oot nähnyt kirjoituksilla on ollut? No esimerkiksi olen nähnyt, että toiset huomaa sitä. Esimerkiksi kun oli tämä jytky 2011. Mä nyt oli tuli ihan iso jytky. Jytky, muistatko? Ihan kauheita, kaikki oli ihan kauhissa siinä. What the hell happened, you know? Ja sitten oli Time Magazine esimerkiksi oli kirjoittanut, että Xoini oli sanonut jotain, että Eurooppa ei tarvitse pelkää, että ei nyt tule äärioikeistolainen hallitus. Mutta toiset, kuten Enrique Tesseri, on eri mieltä ja laittoi sitä. New York Times. Joo, Time Magazine esimerkiksi siinä. Ja sitten niin kuin tommosia se on siteraatu. Yksi kerta tehtiin semmoinen juttu, että Kolarin vastaanottokeskus oli irakilaisen. Ja me tehtiin semmoinen juttu, että me, Migrant Tales ja sitten Lapin kansa ja nämä turvapaikanhakijat tekivät protesti siinä. Ja me uutisoimme se asia. Mm. Ja saatiin sen, se oli koko Suomessa, se oli semmoinen kirjoitus, että tämä varajohtaja siellä sai potkut sen takia. Okei. Okay. Eli se oli semmoinen. Mitä siellä tapahtui? No esimerkiksi sanovat, että tämä varajohtaja kohtelivat huonosti, aika rasistisesti. Ja millä tavalla rasistisesti? No esimerkiksi, jos ne halusivat mennä Rovaniemen. Mm. Eli ne otti rahaa kaikista. Jos ne haluaa ottaa yksi tomaatti, piti maksaa niin kuin sitä vähän rahaa, mitä ne sai. Ja sitten tämä kaveri, joka sai potkut siellä, on persoonallinen. Mm. Hän oli ehdokas. Keep your friends close and your enemies close. And if you can, make a business out of it. mutta sanotaan sieltä, että se oli niinku semmoinen hyvin. Mutta se tiedät, niinku uutiset tulee ja lähtevät. Mm. Nyt se on pinnalla. Huomenna se ei
se ei enää ole. Huomenna ketään ei muista. Joo. Mutta ja sitten oli tämä irakilaisten tilanne täällä 2015. Se oli yksi asia, mistä kirjoittimme paljon myöskin. Ja mä soitin niin kuin Irakin suurlähetystön ja sain yhteyttä tuon suurlähettilään. Ja mä kysyin, no aiotko te antaa palautuksia takaisin Irakiin? Ei missään nimessä. Voinko haastatella teitä? No tulkaa haastatella. Ja mä haastattelin häntä ja tein uutinen ja se oli tullut Ahvenanmaalle jonkun uutisen sinne, että tämä suurlähettilä sanoi, että ei me oteta vastaan niin kuin irakilaisia pakkopalautettu ihmisiä. Mutta niin kuin sä kysyt sitä, että mikä on se vaikutus? Mun mielestä meidän ensimmäinen reaktio rasismiin tai syrjintään pitää olla jonkun reaktio. Jotain. Se voi olla yksi kirjoitus, se voi olla yksi runo, se voi olla yksi protesti, se voi olla yksi nälkälakko. Se voi olla yksi podcast. Joo. Ja kyllä se vaikuttaa. Se on totta. Mä mietin ylipäätänsä, niin kuin ei pelkästään rasismiin, mutta silleen, että jos puhutaan yksilötasolla, kun rasismi tapahtuu yksilötasolla ja myös yhteisötasolla. Mutta siis, jos ei protestoi, jos joku tekee jotain asioita. Ja mä tuun itse, niin kuin mun vanhemmat tulee Bangladesista ja meillä on Intia, Bangladesh. Siellä alueella me ollaan oltu Brittein kolonisaatiossa ja se on muokannut ihmisten ajattelutapaa semmoiseen tietynlaisen hierarkkiseen ajatteluun. Niin. Niin kuin Aasian maissa huomaa tätä, että jos sä oot vanhempi, niin sä voit sortaa. Joo. You can oppress niin kuin henkilö, joka on sua alempana. Joo. Ja sitten se, joka on alhaalla, you'll just take it. Joo. Mitä hyväksyt. Joo. Ja se kohta on tulee sun vuoro. Joo, ja se on vaikuttanut itse niin kuin mun elämään silleen, että ei tietenkään ketään sano sitä suoraan, että mun isä ei sano, että hei, sit kun joku kohtelee sua huonosti, ota se. Vaan mä mallinnan sen, kun mä näen, miten niin kuin asiat toimii ja miten ja niin edelleen. Niin sit myöhempään mä oon oppinut sen, että ei. Että sano ei ja niin kuin stand up for yourself. Sen ei tarvi olla aina, niin kuin, sen voi moderoida, mutta se pitää jotenkin ilmaista. Mä oon samaa mieltä, että se pitää ilmaista, että tämä ei ole nyt ok. Ja sitten keskustella, miksi ei ole ok. Joo. Koska jos sä kerran annat ihmisen kohdella sua huonosti, niin sä jatkuvasti kohtelee sua huonosti. Tai esimerkiksi, että se lempinimi. Ne keksii sulle, että sun nimi on niin vaikea, mä annan sulle lempinimen. Sille, ei, mulla ei ole lempinimi, sä kutsut mua just sillä, mikä mun nimi on. Haluaisin, mä voin auttaa, mitä se lausutaan. Ja sitten näin se, ei, en mä tarkoittanut pahaa. Well, sä et tiedä, miten se tuntuu toiselta ihmiseltä. Sä puolustat omaa itseä. Mutta siis ylipäätänsä, että niinku, et tehdään reaktio asiasta jonkunlainen. Mun mielestä on äärimmäisen tärkeää. Mä oon samaa mieltä sun kanssa. Kyllä, se on vähän sama juttu. Että, ja sitten mitä se vastapuoli haluaa tehdä, kun sä teet jonkun reaktion? Ei tapahtu mitään. Sinun argumentti ei ole mitään vaikutusta, mutta sillä on. Kuvittele, jos olet jossain työssä, jonkun tulee ja sanoo, että sä oot kohdellut huonosti asiakkaana. Okei, se voi tekeytyä, että hey, we don't care, mutta varmasti sun pomo ei tuo oikein hyvä juttu ole sun asia. Ja sama juttu tässä, jos sä katsot vaikka niitä juttuja, mitä on kirjoitettu vuosien varrella niin kuin, Suomen moninaisuudesta tai maahanmuutosta ja näin poispäin. Se on ollut semmoista, että on sanottu niin kauheita asioita, koska kuka ei reagoi. Tai reagoi vähän. Mutta nyt mä uskon, koska ihmiset reagoi enemmän, se on vaikeampi sanoa näitä asioita. Eli semmoksi minä ajattelen sitä, että se on... Sanoisin se myös, että woke-kulttuuri on vaikuttanut siihen. Tai silleen, että ihmiset on ollut paljon... Informaatio leviää nopeammin. Joo. Jotain tapahtui Amerikassa, Floyd, niin kuin poliisi kohteli huonosti ethnic minority, niin kuin vähemmistön tyyppejä. Ja sitten se tieto levii nopeammin ja sitten se on myös vaikuttanut siihen, että on esimerkiksi tullut semmoista woke-kulttuuria. Okay. Mutta woke-kulttuuri nyt, mä olin aina woke, tai mikä se nimi oli ennen, en tiedä. Siis se on hyvin yksinkertainen kysymys niin kuin Suomesta, jos katsotaan, mikä on meidän pohjoismainen hyvinvointivaltio. Meillä on hyvin liberaalinen
perustuslakia ja lakeja. Puhumme hyvin vastaan. Me puhutaan enemmän, niin kuin, aika paljon niin kuin, naisten ja miesten tasa-arvosta ja vähempi yhdenvertaisuudesta niin kuin eri uskontojen ja etnisten ryhmien välillä. Mutta se kysymys on, miksi me emme noteraamme näitä juttuja? Elikkä, noteraa mitä asiaa? Joo, juuri näitä lakeja, että hei, nämä on positiivisia asioita meidän yhteiskunnassa. Mutta jos haluat vähän historia tässä, se on niin kuin näin. Ajattelet, että Suomi, sä oot niin, okei, okay, esimerkiksi niin kuin Suomi ennen oli kylmä sota, jyrkkä maa. Ei, ihmisoikeus oli vähän niin kuin negatiivinen juttu, koska Neuvostoliitto, eikö niin? Sitten kansalaisuus oli aika jyrkkä asia myöskin. Ei ollut kaksoiskansalaisuus. Ensimmäinen ulkomaalaislaki tuli vuonna 1983 Suomeen. 83? Jep. Oho. Eli ennen sitä se oli vaan niin kuin on a case by case basis. Suurin ulkomaalainen ryhmä täällä oli ruotsalaiset. Eli ne oli suomalaiset, jotka saanut Ruotsin kansalaisuus. Että näin. Okei, mutta kuitenkin, että se asia on niin, että mikä se asia oli? Asia on, että no me puhutaan, niin kuin, sorry. Mistä me puhuttiin? No siis me alettiin puhua siitä, että siitä, että mistä niin kuin woke, ja ylipäätänsä, niin kuin, että miten näitä syrjintään liittyvissä asioissa, niin, miten niistä puhutaan, miten niitä käsitellään. Okay. Esimerkiksi, että ennen oli hyvin jyrkkä maa Suomi. Katso hyvin jyrkästi, kuka tulee, kuka saa tulla, kuka saa asua. Ei ollut mitään tämmöistä, niin kuin, jos sinut pakko palautet, että sä voi niin kuin, valittaa siitä. Mutta oliko maailma myös sellainen? No se voi olla myöskin. Eurooppa oli jaettunut. Kyllä, kyllä. Ja niin kuin monessa muissakin paikassa. Mutta sitten Suomi tuli EU-jäsen ja se on ollut pitkä prosessi sillä tavalla, että mitä se integroitui takaisin Länsi-Eurooppaan. Ja sitten vasta 1999 näemme, okei, 95 tulee EU-jäsenyys, ja sitten sen jälkeen alkaa tulemaan tämmöinen iso liberaali ajatus. Joo, kaksoiskansaisuus on hyvä, ja yhdenvertaisuus on hyvä, ja muutetaan niin kuin myöskin perustuslakia, ja tehdään pykälä 6, missä syrjintää on kielletty, ja kaikki tämmöiset asiat. Ja se ongelma, tehtiin kaikki tämmöiset hyvin liberaalisia muutoksia, mutta nyt se juttu on, että monet haluaa takaisin sinne, mikä se oli ennen. Ne ei tykkää näitä. Sen vuoksi puhutaan EU-jäsenyydestä. Mun mielestä EU-jäsenyys on ihan ok sun. Ei se mitään pahaa. Okei, okay, nyt se kysymys kuuluu. Joo. Mitä sä, että ennen oltiin tietyllä tavalla vähemmän osa globaalista yhteisöä, joo, mikä on antanut sellaiset, mikä on muokannut, tai silleen Suomi on ollut aikaisemmin, niin kuin kaikki muutkin maat, ne ei, se yhteistyö ei ollut niin tiivistä. Joo. Ja sitten ajan myötä yhteistyö, oli se sitten EU tai globaalisesti, joo, on lisääntynyt. Joo. Ja silloin kun yhteistyö ja tällaiset on lisääntynyt, niin silloin on myös tehty lakimuutoksia, mitkä mahdollistaa yhteistyötä, joo, ja diversiteettiin. Mutta niin, yleensä lähtee ekaksi bisneksestä, joo, koska ihmiset, vaikka me uskotaan samoihin asioihin, me uskotaan rahaan samalla tavalla, right? Niin sen takia raha on lisännyt sitä, ja sitten niin että asiat on mennyt siihen suuntaan, että hyväksytään monikulttuurillisuutta, ja siitä on tullut hyvä juttu. Ja nyt taas ollaan pikkuhiljaa menossa taaksepäin. Jotkut haluavat. Niin, jotkut haluavat, ei kaikki tietenkään, mutta silleen iso osa ihmisistä on viestinyt sellaista tietynlaista tyytymättömyyttä ja haluaa mennä takaisin siihen. Esimerkiksi se, että perussuomalaisten kannatus on noussut ja tälleen. Ja kysymys kuuluu, miksi on tapahtunut näin? Miksi sä luulet? No, mikä on undercurrent? Theme. Sota. Undercurrent. Pohjavirta. Suomessa on hyvin vahva tämmöinen nationalistinen pohjavirta. Verrattuna mihin? No verrattuna Suomeen. Tai sanotaan, että koska ihmiset ei katso, että globaali on hyvä, että ne mieluummin ajatellaan, että niin perussuomalaiset ei tarvita ulkomaista työvoimaa, moninaisuus on huono juttu. Mutta onko se, että ne on ujo kansaa?
koska tiedätkö, aina se isompi mies on sieltä ulkomaista niin, tullut niin, ja polttanut meidän lapen tai tehnyt jotain. Tiedätkö, joo, niin, joo, joo, suomalaiset, jos sä mietit, niin, että ne on aika sellaisia introvertteja yleisesti. Okei, okay, mutta sitten mä kysyn sulta muutakin. Mm. Jos ajattelet, että 1860-1999 Suomesta lähti 1,2 miljoonaa ihmisiä minä? Siirtolaisena. Eli jos ne olisi kaikki jäänyt Suomeen, meitä olisi tänä päivänä yli 7 miljoonaa ihmisiä asustella, mutta me ollaan vain 5,5. Ja ennen maailman, toisen maailmansotan ne menivät Pohjois-Amerikkaan, toisen maailmansodan jälkeen menivät Ruotsiin. Mm. Eli we're a country of emigration. Mm. Eli tässä on lähtenyt hirveästi ihmiset pois täältä. Mm. Mm. No siis musta tuntuu, että ihmiset on aina matkustanut ja muuttanut. Mm-hmm. Ja sitten toi on myös sellainen kysymys, tai niinku the statement that you just made, about that we are a nation of immigration. It's true, but depending who you ask, they will say how true it is. Ja sitten kummatkin on tietyllä tavalla totta ja vähemmän totta, mutta ihmiset aina muuttaa niinku paikasta toiseen. Mutta tämä on mielenkiintoinen keskustelu tästä asiasta. Mm. Että kuinka Suomi itse hyväksyy, se sanoo, okei, okay, monikulttuurisuus on uusi asia, monikielisuus on uusi asia. Ei se ole. Jos ajattelet, että nämä ihmiset, jotka lähtivät, viides sukupolvi, suomalais-amerikkalaisia, kanadalaisia, ranskalaisia, you know? Ne on, jos sä katsot Deaf English, niin kuin Kanadassa kaikki tämmöisiä, se kieli on muuttunut. Eli Suomi on moninaistunut, se kulttuuri ja kaikki hyvin paljon. Mutta jollain tavalla me ei huomaa niitä. Voi olla jossain festivaalissa, okei okay, nyt, okei okay, katso näitä tyyppinä tanssia siellä. Mm. Mutta se on tapahtunut. Mutta on mielenkiintoinen asia, että ehkä ihmiset ei ajattele tuolta näkökulmalta, mistä sä puhut, että hei, mekin ollaan maahanmuuttajia jossain. Joo. Tai siis mä tarkoitan valkoiset suomalaiset. Joo, mutta siis, tämä on mielenkiintoista. Niin. Mitä sä teet nykyään? Nykyään sä oot tehnyt tosi paljon erilaisia niin kuin journalistiin liittyviä asioita. Mä teen rasismin vastaista työtä. Mä teen tätä mediamonitorointiprojektia, mistä me saamme rahaa. Sieltä European Network Against Racism, ja olemme tekemässä niin kuin ensimmäinen raportti siitä. Se piti olla paljon ennen vaalia, mutta nyt muutama viikko ennen vaalia julkaistaan sitä. Mm. Ja niin kuin sanon, että se on semmoinen projekti, mitä olen aina ollut kiinnostunut, koska olen niin monta vuotta lukenut Suomen lehdistä ja kirjoittanut tästä aiheesta ja mitä on jäänyt mieleen. On niin kuin tästä asiasta. Mutta se on iso projekti. Esimerkiksi olen ollut paljon yhteydessä monet eri asiantuntijat Suomessa. Myöskin siellä Englannissa on tämmöinen Center for Media Monitoring. Ja se on niin kuin tämmöinen The Muslim Council of England, UK. Of Britain. Britain, yeah. Joo, Britain, yeah. Joo. Ne on heidän. Ja he katsovat, tarkkailevat niin kuin brittilehdistö, kuinka se kirjoittaa niin kuin islamista ja muslimeista ja näin poispäin. Ja heillä on oma metodologia, mitä he tekevät sitä. Ja me ollaan pidetty aika monen kokouksia ja olen oppinut paljon niin kuin heistä. Mutta minä ajattelen tällä tavalla, että olisi korkea aika myöskin Suomesta, että myöskin niin kuin vähemmistöt tai toiset ihmiset kirjoittavat, mitä lehdistö kirjoittaa. Niin kuin, oletko sitä mieltä mutakin, että lehdistö on reilu vähemmistölle? Mun mielestä ketään ei reilu ketään kohtaan. Niin, no, lähtökohtaisesti. Tai silleen, niin kuin, että maailma ei toimi reiluuden mukaan. Ja tämä menee ehkä pikkasen niin kuin toiselle polulle. Mutta silleen, niin kuin, että jos me eletään sellaisessa maailmassa, kun me niin kuin hyvinvointivaltiossa me puhutaan, tietysti, silleen, että väkivalta on huono asia. Mutta väkivalta on se syy, miksi tämä maa, niin kuin Suomi on olemassa, koska Suomi käyttää tietyn verran väkivaltaa. Kyllä. Ja mä en tarkoita silleen, että suomalaiset niin kuin lyö toisiin tai silleen Suomen valtio, niin. mutta siis väkivalta on, se on valta, mitä käytetään vieläkin. Se ei ehkä näy samalla tavalla, mutta silleen, niin kuin, että kuka päätti, että missä menee rajat ja niin ja näin, ja sä taistelet sen puolesta. Kyllä. Se ei ole ikinä ollut reiluudesta, se on ollut vallasta. Se on vallasta, joo. Se on niin kuin rasismi, sä puhut rasismista vähän aikaisemmin, mikä se rasismi on, se on valta. Jep, kuka voi syrjiä ja kuka saa. Mä katson sitä asiaa niin kuin,
mä katson, miten se asia on, ja mä yritän nähdä asian niin totuudenmukaisesti, mitä se on. Ei siinä mielessä, että totta kai mä toivon hyvää, ja mä itse uskon hyvään, ja mun mielestä on tosi kaunista, kun ihminen tekee hyviä asioita ja ottaa toisen huomioon, ja rakkaus, ja kaikki tällaiset on hienoja asioita. Ja mun mielestä ne on hienoja asioita, koska sitä on niin vähän, tai sitä ei tarpeeksi, ja se toinen puoli sitä on... No ei ehkä täysin väkivalta, mutta väkivalta on niin kuin kuulu siihen toiselle puolelle. Kyllä. Joten mä ymmärrän sen realiteetin, että noin aina olemassa ja tälleen. Ja mikä mun rooli on tässä kaikessa? Mä en ole ihan varma, mutta mä uskon, että mä haluan olla vaikuttamassa semmoiseen positiivisuuteen jollain tasolla. Niin. Mutta se on ehkä se, mitä niin kun tulee tuohon reiluuteen, että maailma ei ole mun mielestä mitenkään reilu, ja ketään ei anna sulle reilua. Tai silleen. Naisten ja miesten välinen, niin kun, että jos mietitään naisia ja miehiä, ne on erilaisia. Sekään ei ole reilu. Miehellä on enemmän testosteronia niin yleisesti. Ei se ole reilu. Se jaksaa paremmin. Naisella on kuukautiset. Ei se ole reilu. Nainen joutuu synnyttämään. Ei se ole reilu. Keneltä sä kysyt? Mitä sä kysyt? Ja mikä on se, niin kuin, en mä tiedä, musta tuntuu, että monesti kun ihmiset puhuu näistä asioista, ne ei oikein ole miettinyt sitä niin kuin tarpeeksi pitkälle, että mitä ne oikeasti edes tarkoittaa sillä. Okay. Just me, mä menen aina. Mutta jos sä haluat, että lehdistö on reilu, okei? Okay. Se olisi hienoa, jos se olisi. Joo. Sä tarvit myöskin jollain tavalla voimaa, että se olisi. Mutta miltä näyttää reilu lehdistö? Okei, katsotaan niin kuin tästä. Kaikille annetaan saman verran sivuja. joo. Ei saa kirjoittaa tässä ja sensuroi tätä. Ja ei vaan, sun pitää olla samat pituiset lauseet kaikille. Ei, mutta katsotaan niin kuin yksi asia. Yksi sellainen asia, okei, moninaisuus on hyvä juttu. Mä uskon, että siinä se on ihan todistettu, että myöskin yrityksessä ja monessa paikassa moninaisuus, eri näkemyksiä on aina positiivinen asia. Lehdistössä se oli 2019 Helsingin Sanomat täytti 130 vuotta. Muistatko sitä? Ja mä sitten siellä iso lehdistöihminen, mutta siellä oli se päätoimittaja siellä, joka sitten oli vähän niin kuin semmoinen orkesteri, ja siinä oli kaikki se toimitus siinä takana. Siellä oli vaan 3 ihmistä, jotka oli syntynyt ulkomailla. Okay? Ja jos ajattelet, että Helsingissä tänä päivänä 17% ovat vieraskielisiä. Vantaalla se on vähän yli 20 myöskin Espoossa. Ei se tarkoita sitä automaattisesti, okei, nyt laitat muutamaa. Hei, sinä menkää paikalle. Ja nyt korjataan se asia. Ei missään nimessä. Kyllä. Mutta se on yksi askel kuitenkin kohti sinne. Tai onko se yksi niin kuin indikaattori, että kuinka niin, paljon että, näkyy? Että sillä tavalla. Sitten tietysti sä voit olla lehdistössä työssä ja voit olla tämmöinen people of color siellä ja näin poispäin, vähemmistö. Mutta onko sulle valta siellä niin kuin muuttaa asiat? Kuka se valta. Mutta kuitenkin, että mun mielestä tämmöiset asiat pitäisi niinku aloittaa niinku ajatella. Ja tää esimerkiksi tämä Media Monitoring Center, Center for Media Monitoring siellä Englannissa, me ollaan puhuttu tästä. Ja sanoin, it doesn't really mean that, you know, just because you have a diverse newsrooms, things will change. Ei se tarkoita sitä. Mutta se on yksi indikaattori, että tärkeä asia, mitä voi ottaa huomioon. Ja se on aina niin kuin eri näkökulmia on hyviä. Ja lehdistössä, en mä tiedä, kun sä teet jonkun lehtijuttu, mun mielestä, jos sä katsot niitä juttuja, mitä me ollaan katsottu Suomesta, niin kuin kirjoitettu jengi. Jengityminen. Niin jengityminen. Mä en tykkää esimerkiksi, siis Ruotsissa ne käytä sanaa rikollisjengit. Ne ei käytä nuorisojengit. Ja nuorisojengi vähän niin kuin leimaa kaikkiin. Mutta rikollisengi on vähän niin kuin eri asia. Spesifisempi. Niin. Mutta sanotaan sillä tavalla, että mitä mä olen huomannut? Mitä huomataan? 2 tärkeä asiat. Ja onko tämä sun raportissa? Joo, se on raportissa. Okay. 2. Meillä on semmoinen 6 erilaisia kriteerit, mitä katsotaan jutussa. Ja tästä Englannissa vähän samaa tyyppistä, vähän erilainen. Mutta kuitenkin semmoinen kohta, kun hyvin harvoin on rodullistettu tai vähemmistöihminen jutussa. Jos puhutaan vaikka jengittymistä. Kuinka monta
vähemmistöjä on haastateltu tästä. Mä en tiedä, paljon en ole nähnyt. Mm. Sä oot tehnyt tutkimuksessa. Joo, mä olen katsottu sitä. Joo. Ja se aina puuttuu. Ja sitten kun mä soitin se julkisen sanan neuvoston, mä soitin ja sanoin, että hei, mutta kertokaa, miksi te ette ota niin kuin, vaikka näitä ihmiset, jotka ovat niin sanottu jengissä. Mitä, pitääkö niitä hakea? No, eikö se ole se toimittajan työ? Hän pitää niin kuin, hakea niitä, niitä lähteitä. Ja mun mielestä niin kuin, parhaat jutut, mitä mä oon nähnyt, dokkarit ja tällaiset on silloin, kun sä pääset haastattelemaan sitä jengiläistä. Juuri näin, että mikä se juttu on oikeastaan. Ja Suomessa ei tehdä sitä? Mä en itse seuraa niin paljon mediaa, ei, vaikka ei, mä tein itse mediaa aika läppä. Ei, ja se puuttuu aina se vähemmistön ääni siellä. Tietysti on Helsingin Sanoman juttu ja iso juttu, mitä katsotaan hyvin eksotisesti tämä asia. Joo, kautta rap-musiikin kautta tämä ilmiö, ja hei, tämä oli tehnyt tätä ja sitä ja tätä ja näin poispäin. Mutta okei, se on yksi asia, että puuttuu vähemmistön ääni sen niin kuin lähtenä. Toinen asia, puuttuu konteksti. Okei, no millä tavalla se puuttuu se konteksti? Puhutaan vaan, että okei, otetaan vaikka koulut. Tiesitkö, että Espoossa yli 60% opiskelijat ei puhu suomea niin kuin äidinkielellä? Wow! Okei, that's the fact. Mutta siinä puuttuu konteksti. Mikä se on se tilanne? Miksi se on näin? Onko se tämmöisen asumispolitiikkaa? Miksi? Onko meidän pedagogia, pystyykö se hoitamaan tätä asiaa, onko meillä hyviä opettajat ja näin poispäin. Ja mä aina sanonut näin, että katsotaan, jos pystyt kääntämään hyvin tätä asiaa. When you leave out context in the news, kun sä jätät pois oikeat kaikki asiat, sä annat mahdollisuus niin kuin for bias. Eli mä vääristelen tämä uutinen, jos mä en kerro kaikki se juttu. Ja tämä on yksi toinen ongelma, mitä mä näen hyvin paljon. Sä luot tietynlaisen kuplan, että jos sä et niinku kerro sitä koko lähtökohtaa, niin se johdattelee ihmiset tietynlaisen ajatuksen. Juuri näin, koska mä en kerro sitä. Se on vähän niin kuin jos mä kerron, hei tiedätkö tuo nainen bla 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 bla. Ja mä jätän se pois, että mä oon itse semmoinen kauhea tyyppi. Mä oon itse niinku kiusannut sitä ja näin poispäin. Se jää pois se konteksti ja näin poispäin. Ja tämä on kerrot osan tarinasta. Joo. Ja tämä on kaksi jutut, mitä näen hyvin ongelmallista niin kuin näissä jutuissa. Mutta onko se vähän niin kuin mä en tiedä niin kuin millaista journalismia on ollut aikaisemmin, mutta onko se lisääntynyt tällaista, niin kuin, että kerrotaan vaan asioita tietyn näkökulmasta? Mä uskon, se on aina ollut vähän niin. Se on aina ollut olemassa. Joo. Mutta tehdäänkö sitä nyt vaan röyhkeämmin vai? No, se tehdään niin kuin se olisi niin kuin normaali. Mä oon ollut, esimerkiksi mä olin apulehdessä työssä 3 vuotta. Ja mä muistan, että me kirjoitimme aika rohkeita asioita. Joskus me kirjoitin niin kuin, rasismista ja tämmöistä asiat. Ja ensimmäiset tappouhkaukset, mitä sain elämässä, oli Suomessa. Mä luulin, että mä sain Argentiinassa niitä, mutta sain Suomessa. Ja se oli, kun Mikkelissä avattiin tämmöinen vastaanottokeskus 90-luvun alussa. Ja mä kirjoitin, miten se on mahdollista, että Mikkeli, mun kotikaupunki voi kohdella ihmiset niin kauheasti. Ja sitten tuli niinku soittoja. Mitä siellä tapahtui? Eikö siellä oli vaan perustettu semmoinen vastaanottokeskus. Ja sitten oli hirveä niinku reaktio kaupungilta. Eli ne vai toi niitä ihmiset, ne oli Somaliasta, ne oli Afrikasta. Ja se oli vähän niin kuin se koko kaupunki heräsi. Hey, what the hell's going on here? Että miksi täällä on tämän? Niin. Esimerkiksi, mitä tapahtuu? Esimerkiksi, olet bussipysäkkyllä, bussi ei pysähtynyt, ei ota sinut. Tai sitten se pääsee jonnekin ravintolaan, koska toinen pääsee ja näin poispäin. Ja sitten se keskustelu. Ja sitten mä sain niitä tappouhkauksia sieltä. Että mun vaimo vastasi puhelin silloin. Sitten mä kävin poliisilla ja puhuttiin siitä asiasta, mutta ne ei ollut kovin, niin kuin, sanoin, se on aika kallis se laite ja bla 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 bla. Mutta soita mulle sitten, kun jotain tapahtuu. Niin, sitten kun sä puhuttiin. Suomi on hyvä maa silleen, että niin. Et sitten kun jotain tapahtuu, sitten soita poliisille. Niin, se on. Oh man, I don't know what the logic is. En tiedä. Resurssipula, I guess. No se on hyvä tekossa. Mutta sanotaan sillä tavalla, että kun mä teen joku juttu, mä sain se
vapaus kirjoittaa se mielipidejuttu. Se oli hyvä. Mutta sitten tietysti se päätoimittaja myöskin pelkäsi siitä, hey, what's going on here, you know, levikki ja tämmöistä asiaa, onko tämä niin hyvä asia. Mutta aina kun sä kirjoitat, minä itse huomaan, kun sä kirjoitat näistä jutusta Suomen lehdistössä, se on tietty sävy, sun pitää kirjoittaa. Mikä se sävy on? Okei, me ymmärrän, että me pitäisi kotoutua ja en mä tiedä, ei voi olla kovin kriittinen. Että systeemi ei toimi hyvin. Ei saa olla kriittinen niin kuin valtion suuntaan. Niin, tai tulee puhua, niin kuin, mikä on, esimerkiksi jos mä kirjoitaisin juttu vaikka institutionaalisesta syrjinnästä. Mm. Ja kuinka sitä voi purkaa. Mm. Mitä pitäisi tehdä. Mm. Kuinka monet lehti julkaisi tämmöinen mielipidekirjoitus siitä asiasta? No sellaiset, jotka on ehkä vihervassareita. No sitten me menen Kansanuutiset, Vihreän lankaa, eikö niin? Joo. Ja sitten kun mä kirjoitan sinne, sitten näytin, että ne kirjoittaa kuitenkin tommosia juttuja, koska ne aina kirjoittaa tommosia juttuja. Kyllä. Ei ole kovin uskottava. Mm. Mutta mä tarkoitan, että Suomen Kuvalehteen, Helsingin Sanomiin, tämmöiset asiat olisi. Niin kuin. Mm. Toinen hyvä lehti, mitä mä oon tykännyt Suomessa, on Lapin Kansaa, tietysti. Mm. Se on... Joskus mä oon antanut heille tämmöisiä juttuvihjeitä ja ne on katsonut niitä asioita. Esimerkiksi Kemissä on, kun me puhutaan jengittymistä, sä tiedät, Kemi on se kaupunki, missä syntyi Soldiers of Odin. Mm. Ne on sieltä Kemistä. Kyllä, kyllä. Ja siellä oli semmoisia tapauksia, missä ne on häirinyt näitä turvapaikanhakijat siellä. Ja mä olin soittanut ja kertonut ja ne teki juttu siitä ja näin poispäin. Mm. Mutta... Se ei olisi helppoa. It would be ja sanotaan, että jos sinä kirjoitat, jos olet niin kuin freelancerina ja haluat kirjoittaa jonkun juttu, mitä sinun pitää tehdä? Sun pitäisi tehdä niin, että sun pitäisi tehdä A, mikä se lehden tyyli on ja mistä näkökulma he kirjoittavat asiasta. Mm. Ja sitten kun sä tiedät nämä kaksi asiaa, sitten sulla on paljon parempi mahdollisuus julkaista siinä. Mm, mm. Mutta jos se näkökulma on erilainen, se on vähän vaikeampi. Sitä mä tarkoitan. Joo, se olisi täydellisessä maailmassa olisi semmoinen totuudenmukainen journalismi, joka antaisi kaikille saman verran. Tai silleen niin kuin toisen asian. Koska mä itse mietin silleen, että mun on vaikea, että pistää itteni niin kuin poliittisesti, jos mietitään oikealle niin. Tai vasemmalle. Joo, mun mielestä silleen, että jokainen asia pitäisi miettiä. Kaikki asiat ei voi miettiä oikein. Niin kuin, silleen, jos karkeasti pistetään, niin oikeisto menee enemmän sellaiseen talouteen. Mm, niin kuin, ne on tosi huolissaan taloudesta, mikä on osa myös ihmisten elämää. Ja sitten vasemmisto menee enemmän... Yleisesti vasemmalla puolella olevat niin kuin puolueet, ne taas miettii semmoista humanitarista. Joo. Yleisesti. Tämä on nyt karkeasti sanottu. Kyllä. Niin sitten on tosi vaikea, että silleen, mun on vaikea pistää itteni tähän tai tohon kaikissa asioissa. Koska mun mielestä joissain... Tai lokeroida itse. Joo, koska joissain paikoissa mun mielestä niin kuin vasemmalta on parempi ratkaisuja. Ja sitten joissain asioissa niin kuin oikeasta on parempi ratkaisuja. Että niin kuin asiat pitäisi katsoa tosi... Niin kuin, asia spesifisesti, että mitä tässä tapahtuu ja mikä se loppuratkaisu on. Niin sen takia mä mietin just niin kuin median suhteen, niin kuin, että mä haluaisin silleen enemmänkin, että kerrotaan, miten asia oikeasti on. Ilman sellaista, niin kuin, että muhun yritettäisiin vaikuttaa. Joo, mutta tämä se juttu on, se on mielenkiintoinen. Yksi ensimmäiset asiat, kun mä menin töihin Buenos Aires Heraldiin, Yksi sellainen tärkeimpi oppi, mitä mä sain siellä, päätoimittaja tuli yksi päivä mun luoneen ja sanoi, hey Enrique, you don't need a bazooka to kill an ant. Eli tarkoita sitä, että kun sä kirjoitat, sanat on paljon painoa. Ja niin kuin voiko sitä kutsua ase, mutta sitä pitää käyttää. Ylilyönti, joo. Mm. Sun pitää niin kuin jollain tavalla. Ja sitten, mikä on uutisjuttu? Uutisjuttu mun mielestä on semmoinen, että minä annan sulle nämä faktat parhaimpia tavalla ja nämä toiset faktat, mikä tämä toinen näkee. I don't editorialize. Minä en laita mun mielipide tässä, vaikka tapahtuu hyvin yleisesti. Mutta nämä kaksi asiat, sä luet niitä ja sä itse päätät, mitä sä, mikä kanta se on.
Mutta sitten jos sä teet pääkirjoitus tai kolumnia tai jotain tämmöistä, sitten sä voit olla hyvin räväkästi niin kuin oma mielipide siinä asiassa. Ja sitten jotenkin myös niin kuin ihmisenä, mä mietin sille yleisesti, ihmisenä mä haluan, vaikka mä teen taidetta, ja taide on kuitenkin sellainen asia, että take it or leave it, sillä, että jos tykkää tai sä et tykkää, mutta sitten nämä asiat on kuitenkin sellaisia ehkä enemmän, vaikuttaa ihmisten todellisuuteen tai silleen, niin kuin, että se miten joku journalisti kirjoittaa asioista, se voi oikeasti muuttaa tosi paljon niin kuin hyvässä totta ja pahassa. Kai, totta kai, niin, totta kai, joo. Niin sit, ja sitten journalistina, niin kuin taiteilijana, ja journalistit on tietynlaisia taiteilijoita omassa niin kuin alallaan. Taiteilijana mä haluan, että ihmiset niinku tykkää siitä asiasta, mitä mä teen, koska se antaa validaatiot mulle. Joo. Journalistinakin sä haluat, että ihmiset tykkää, tai sun ryhmä, se viiteryhmä, mihin sä kuulut, niin. Että oli se sitten vasemmista tai oikeista tai whatever, niin sä haluat, että nekin, niinku, tai silleen, että ihmiset tulee siihen ja tykkää sun jutusta. Ja sitten sä saatat käyttää, tai jotkut ihmiset saattaa käyttää sellaisia keinoja, mitkä ei ole niinku ehkä kaikista reiluin, oikeudenmukaisia, ei reilu, oikeudenmukaisia. Koska reilu on silleen, että okei, mä juoksen sua nopeammin, mutta sit mä juoksen hitaammin, koska mä haluan olla reilu sulle. Niin. Ja sit oikeudenmukainen on silleen, että ei, sä juokset noin nopeammin, niin juokset noin nopeammin. Mä juoksen näin nopeammin, mä juoksen näin nopeammin. Ei haittaa, tää on niinku, this is the truth, tietsä. Not everyone is gonna run the same as fast, right? Niin, sepä se, että miten sä saat niin kun journalismin tuohon suuntaan. Mutta ainakin yksi keino tai yksi tie siihen on, että on ihmisiä, jotka tarkastelee journalismia niin kuin sinä. Yes. Tämä on mun mielestä aika tärkeä. Ja tietysti ei se ole pelkästään, että tarkastele sitä, mutta voi kirjoittaa siitä. Ja se on niin kuin tärkeä asia. Ja sitten myöskin on niitä keinoja ja metodologia, mitä sä voit tarkistaa sitä. Okei, mitä mulla on? Mulla on yli 20 vuotta toimittajana. Toimittajakokemusta. Joo, kokemusta. Mä oon tehnyt tämän blogin 15 vuotta, eli oon lukenut näitä kirjoituksia monta vuotta. Ja jollain tavalla käyttää tämä asiantuntemus hyväksi, että voi kirjoittaa. Mutta tietysti sillä tavalla, että I'm not going to use a bazooka, mutta mä nyt näytän faktoina, mikä se on. Ja esimerkiksi tämä jengintyminen Suomessa. Yksi asia, mitä minua huolestuttaa hyvin paljon sitä, että kuinka vähemmistöt, nuoret leimataan. Onko kuka puhunut siitä? Eikö se ole ihan kauhea asia, että kuinka ihmiset leimataan niin kuin Suomessa nuoret, hei, sä oot potentiaali niin kuin rikollinen ja hei, nyt pitäisi pelkää, teitä on niin kuin 10. Mutta sanotaanko sitä ihan suoraan? I don't know, mutta kuitenkin tulee semmoinen vaikutelma. Ja sitten jos sä katsot ne mitä on, ja sitten jopa presidentti Niinistö sanoi, joo, me ollaan niin kuin Ruotsin tiellä ja vähän niin kuin samat ongelmat ja näin poispäin. Mutta mitä on taru ja mikä on totta? Tässä se kysymys on. Ja minun mielestäni se, jos sä katsot, näyttää siltä, että Ruotsin demokraatit, sä tiedät ketä ne on, eikö niin? Ne on tämä puolue, joka on natsijuuret 80-luvulla ja hyvin siis populistisia maailmanpuolisia. Äärioikeisto. Eli he käyttivät moderaattorin kanssa, eli Ruotsin kokoomuksen kanssa, tämä jengi juttu. Ja voittivat vaalit. Niin ne käytti noita niin kuin sellaisia otsikoita. Joo, nyt me otetaan kova linja tässä ja nämä pitää laittaa tätä ja sitä. Ja, tuota, mutta ja Ruotsissa on myös jengi ongelma. Siellä on iso ongelma. Joo, kysymys nyt on sitä, mitä miten on päästy sinne. Ja varmasti siellä on, se on monimutkainen asia. Ruotsi on ihan erilainen yhteiskunta kuin Suomi. Ensinnäkin se on luokkayhteiskunta. Suomi ei ole niin luokkayhteiskunta kuin Ruotsi. Okei. Mutta sitten ne perussuomalaiset menivät Ruotsiin, varmasti huomasit, että Riikka Purra halasi tämä Ruotsin demokraatin niinku puheenjohtaja. Ja nyt alkoi tätä retoriikkaa tulemaan Suomeen. Okei, onko se totta sitten, että syyskuun 11. päivän vaalien jälkeen Ruotsissa alkoi Suomessa myöskin tulemaan paljon jengijuttuja tässä? Ja mitä mä näin Meltwaterin näitä tilastojen kanssa on sitä, että kyllä.
Esimerkiksi Yle kirjoitti hirveästi. Mulla on tässä muutama luvut. Sano vaan. Luvut, että esimerkiksi Yle kirjoitti ennen tämä vaalit, sanotaan helmikuu, syyskuun 10. päivä, oli 9 juttuja, sitten se nousi 30 vaalien jälkeen, eli noin 233%. Myöskin Hesari alkoi kirjoittamaan paljon tästä asiasta. Sitten sosiaalisessa mediassa se nousi 312%. Eli tässä on vähän semmoinen niin kuin tilanne, että okei, mä oon tässä aiheessa, sanotaan vaikka perussuomalaiset. Joo, tämä on nyt meidän aihe. Ja 2011, 2015 ja 2019 perussuomalaiset käytti aina maahanmuuttoteemaa saada äänestää. Sä tiedät. Joo. Ja tämä oli heidän kultajuttu nyt tässä, nämä jengiasia. He tavallaan sytytivät se tuleen. Lehdistö otti kiinni sitä. Poliisit otti kiinni ja poliitikot otti kiinni. Okei, sä kysyt, no miksi kaikki nämä siinä tekevät tätä? No lehdistö saa tietysti enemmän tämmöistä niin kuin, juicy story. Niin, juicy story, saa myöskin mainostajat ja bla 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 bla. Sitten poliisi saa varoja, eikö niin? Hei, me pitäisi niin kuin, taistella tätä vastaan, tarvitaan rahaa. Ja poliitikot saavat ääniä. Mm. Eli ne kaikki yhdessä tekevät yhteistyötä tätä. Ja kuinka monta niitä oli? Mitä ne puhuu siellä? Niitä jengejä. Tai jotain 10-100-200 ihmistä, nuorta. Ja eks ihminen oikeus olla myöskin kokoontua? Oikeus. Mitä se määrittelee tämän jengen? Miten tuo on niinku prosentuaalisesti, niinku, että mä mietin, että jos sä puhut jengeistä. Okei, jengejä on kaikkialla. Ihan sama, niinku, missä päin maailmaan sä oot. Jengejä ja on. Ennen tätä suomalaiset itse oli jengissä. Joo, joo, totta kai. Ne. Tai siis niinku, jengi-ilmiönä, having a gangs. Like, niinku, oli se sitten moottoripyöräjengi tai tällaisia. Näitä on Soldiers of Odin. Joo, nekin on jengiä. Niinku, tommonen, yleensä nuoret, koska nuoret jotenkin jaksaa tehdä asioita enemmän. Hyviä sekä huonoja, niin jotenkin nuorten jengiytyminen oli, niin kuin sitä ilmiönä on kaikkialla maailmassa. Nyt olisi kiva tietää, että kuinka paljon, että onko se oikeasti Suomessa jotenkin erityisen, onko se niin iso ongelma versus niin kuin puhutaan Iso-Britanniasta tai Ruotsista esimerkiksi, että kuinka onko sitä niin kuin tutkittu yhtään sen enempää? Erittäin hyvä kysymys. Mm. Ja minun mielestäni sä saat sen vastaus huhtikuun toisen päivän jälkeen. Okay. Eli silloin vaalit ja tulet näkemään, niin kuin tapahtui Oulussa, muistatko 2018-2019, kun oli nämä seksuaalirikokset. Kyllä. Ja koko lehdistö meni hulluksi ja, totta kai, ja poliisi oli siellä ja oh kauheeta, meillä on tämmöinen epidemia. Mutta sitten se on myös, se on kauhea asia myös. Joo, joo, se on tärkeä niin kuin asia, mutta mitä tapahtui sitten? Se hävisi pois vaalin jälkeen. Sama juttu mä uskon, että ei puhuta, koska se ei enää kiinnosta. Totta kai jengityminen, totta kai tämmöiset niin kuin sosiaaliset ongelmat pitäisi keskustella. Mutta se kysymys on siitä, että tarvitsetko se niin paljon huomio, niin kuin nyt annetaan, ja tämmöistä sensaatiomaista huomio. Esimerkiksi Merja Sannikka, toimittaja Yle. Mitä hän sanoi, että jengi, kosto, rikollisuus, siis se on niin kuin jonkun tämmöinen thriller juttu. Elikkä, ja sitten mikä on mielenkiintoinen, jos katsot ne jutut jengeistä, olen huomannut vain yksi juttu MTV:ssä, missä on musta käsi. Niin kuin kaikki muut on valkoisia. Ihmisiä, ketä ne haastattelee, ei ole yhtään tämmöinen rodullistettu henkilö. Ja se on aika, se on vähän niin kuin tämä, näitä turvafirmat, tämä ongelma. Se oli toinen juttu myöskin. Vaikka me tiedämme, siinä on paljon etnistä profilointia, eikö niin?
Monesti maahanmuuttajat tai näitä maahanmuuttajataustaiset kärsivät siitä paljon, koska ne käyttävät etnistä profilointia paljon. Mutta silti nämä 150 jutut, mitä kirjoitettiin siitä niin kuin Hesarissa, Ilta-Sanomat ja Iltalehdessä, MTV ja Yle, hyvin harvoin ne mainitsee romaani tai tämmöisessä. Eli se on vähän niin kuin se jengi juttu, minun mielestä on vähän sitä, että joo, nämä on pahat. They are potential dangers to society, koska ne on maahanmuuttajataustassa. Ja sitten tämä turvafirman tarina on vähän semmoinen, missä piiloteltiin. We'll give the benefit of the doubt. Okay, because of a few bad apples, you know. Tule televisio ja kerro vähän niitä. Joo, me olemme hyvä, me olemme ammattilaisia ja me olemme, haluamme pyytää anteeksi tästä asiasta. Mutta ei annettu näille rodullistettu ihmisille yhtään mahdollisuus niin kuin kertoa myöskin heidän näkemyksensä tästä asiasta. Eli mä kysyn muutakin, onko meillä jengi ongelma Suomessa, onko se niin iso, että se vaatii tämmöinen niin iso huomio siihen? Tuo on hyvä kysymys. No, tietyllä tavalla mä sanoisin joo ja tietyllä tavalla ei. Niin kuin, että mä näen puolesta ja vastaan. Puolesta siitä, että yksikin jengiongelma on yksi jengiongelma liikaa. Joo, kyllä. Että sitä ei voi silleen vähätellä. Mutta sitten taas, niin kuin, että mä oon kuitenkin osittain kuulun yhteisöön. Ja siis mä menen paikkoihin niin kuin Puhos, niin kuin Itä-Helsinki, mä asun Itä-Helsingissä ja tälleen. Niin kuin, en mä koe, että mä oon jotenkin... Että olisi jotenkin epäturvallista tai että niin. Nuoret jengit pojat tekisi mulle jotain. En mä koe, siis, ja sitten kun puhutaan niistä tietyistä tapauksista, mitä on tapahtunut, niin se on myös hakea sellaista niin kuin Tupac Biggie. Eikö siinä ollut jotain sellaisia tunnettuja, jotka tekee niin kuin musiikkia ja kidnappaili toisiin? Eli tuoda se eksoottinen puoli. Joo. Eli tutustua tämä aihe nyt vähän niin kuin musiikin, rappin kautta ja se on kyllä. Hyvin... Mitä mä oon ymmärtänyt, mutta mä en ole mediatutkija. Tai silleen, niin kuin, että mä en tutki mediaa tai mä en ole muutenkaan... Se juttu on silleen, että mä tiedän, mitä mä tiedän ja mä tiedän, että mitä mä en tiedä. Ja sen takia mä en viitti sanoa asioita, mitä mä en tiedä. Niin sen takia mä en uskalla sanoa asioita, koska mä en ole vaan tutkinut asiaa tarpeeksi, mutta mä luin sun raportin ja mä ymmärrän siinä, että siinä on tietyn huolenaiheita. Yksi, että ei niinku puhuta niinku yhteisön sisältä, ei kysytä ihmisiltä, että hei, miten te olette ottanut tämän asian ja miten niinku asia, tai ylipäätänsä kysyä, että miten me voidaan auttaa. Mutta sitten siinä on myös, yhteisön sisällä on myös se tietyllä tavalla, että you know, että sekään ei ole niin helppoa myös saada niinku ääntä ja luottamusta, koska tietysti ihmisillä on aina epäluottoa toisia kohtaan. Niin kuin jos sä oot tummaihoinen, niin kyllä sulla on tietyllä... Mulla on epäluottoa poliiseihin kohtaan. Ei silleen, että mitä mä tarkoitan tällä, että jos mä näen, että poliisi pysäyttää mut tälleen, kyllä mä oon tietoinen, että mä en ole niinku valkoinen. Ja joskus mä saan tosi huonoa kohtelua siitä, vaan sen takia, että mä en ole valkoinen. Ja kyllä mä yritän välttää, että ei tulisi mitään poliisijuttuja, koska mä vaan koen, että mä en ole sellaisessa samanlaisessa lähtökohdassa, missä niinku valkoinen ihminen on. Mä tiedostan ton ja mä yritän välttää sitä sen takia. Mutta tämä on se ydinkysymys tässä. Esimerkiksi niin kun julkisessa saan... neuvoston kanssa tämä edustaja, mä sanon, että hän valitti siitä, tiedätkö, nämä, me tehtiin maahanmuuttajataustaiselle tämmöinen tilaisuus, missä me voidaan puhua niin kuin lehdistöstä ja bla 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 bla, mutta he sanoivat, että he lukevat vaan niin kuin Facebookia. Okei, mutta sitten mä sanon hänelle, että hei, eikö sun pitää niin kuin voittaa heidän uskottavuus? Sama on niin kuin poliisi, sä pelkäät, tai et luota. Okei, jostain syystä sä et luota. Eli poliisi ei ole tavallaan voittanut sun luottamusta. Ja ne pitää voittaa sitä luottamusta. Niin, mutta mä en tiedä, pystyykö ne niinku oikein voittaa tai silleen, niinku, että... Tai parantaa. Tai... En mä usko, että ne pystyy. Tai silleen, niinku, että mä en sano, että se ei tarkoita sitä, että niiden ei kannattaisi yrittää. Totta kai mun mielestä, jos mä olisin poliisi, niin mä yrittäisin siihen. Mutta niinku, semmoinen tietynlainen...
tausta, joo, tiedostaminen, että okei, toi on poliisi, tuolla on enemmän valtaa kuin, joo, mulla. Se pystyy tehdä asioita mulle ja mä en voi tehdä sille mitään. Joo. Tiedätkö, ylipäätänsä toi asetelma, joo, itsessään jo. Okei, mutta tämmöinen kysymys, joo, sitten. Oletko katsonut MTV-sivut, kun laitat niin kuin katujengit? Mä näin siinä sen raportin, joo, minkä lähetit mulle. Näin se, minkälaisia kuvia. Siellä on puukkoja, siellä on poliisi, siellä on pesäpallomailla, eli se on niinku vaarallinen. Halutaan luoda sellaista tietynlaista, niin, mielikuvaa. Joo. Ja sitten kun mä olin lähestynyt tämän Heinikaari, tämä poliisi, joka oli siinä, mä kysyn, että kun te puhutte niinku asiasta, niin eikö te vaarat, että leimaatte kaikki? Siellä. No, me pitäisi puhua asiat niin kuin ne on. Mutta miksi hän ei voi, niin kuin sanoi näin, että vaikka olisi maahanmuuttajataustaisia, ja en tiedä, onko se, ne, voi olla ne ei ole kaikki maahanmuuttajataustaisia, siis suurin osa. Miksi et sano, että vaikka näin on, tämä on pieni prosentti vaan, ja ei me voida leimata kaikki maahanmuuttajat. Hyvä kysymys. Sitä minun mielestä se olisi niin kuin semmoinen reilu tapa tehdä sitä, vaikka näin on asia. Suurin osa eivät ole, ovat koulussa, ne yrittää elää jollain tavalla niin kuin ilman ongelmia. Niin semmoinen mielikuvan luominen, vaikka sitä ei sanota suoraan ääneen, mutta se on silti niin kuin... Se on aika paha. Joo. Se on todella... Ja se on semmoinen hienovarainen asia, mitä ihmiset tekevät. No sä puhut siitä asiasta. Miten voidaan puhua sillä tavalla, että me ei loukata toisia ja kunnioitamme toisia ja jollain tavalla pidetään. Mun mielestä se tuo mulle sellaista hyvää fiilistä. Niin. Jos joku ihminen voi hyvin siinä tilanteessa, missä mä oon, niin mulla tulee iloinen olo. Ja mä yleensä mittaan mun omaa toimintaa, joo, silleen, että miten sä heijastat mun toimintaan. Joo. Mutta esimerkiksi jos menet vaikka sinne Oulu-tapaus, muistatko sitä, luitko sitä paljon niitä juttuja? Siis kyllä mä näen niitä headlines, mutta mä en hirveästi, niin kuin sanoin, mä en hirveästi tykkää jäädä lukemaan niitä, koska niin, niistä tulee huono olla. Joo, ja sitä on jo tietyllä tapaa, on taustalla, on asioita, mitä tiedostaa, että kaikki ei pidä mua täällä ja kaikki, joo, ei pidä... haluu, että mä oon täällä. Ja, niin. Niin, ja sitten jos sä näet vielä enemmän, tai niin kuin paneutuu siihen enemmän, vaan enemmän haluat todistaa niille, jotka ei ole ihan tehnyt vielä sitä päätöstä, että kyllä me ollaan ihan hyviä tyyppejä. Tai silleen, että jotkut meistä on, ja suuri osa itse asiassa on aika normaaleja. Mutta silloin poliisi jopa sanoi niin, että älkää nuoret tytöt seurustelko niin kuin ulkomaalaisten kanssa. Että... Siis niin kuin meni överiksi ihan koko juttu. Ja se oli mun mielestä semmoinen aika musta kohta niin kuin Suomen journalismin, mitä se käyttäytyy sillä tavalla. Toivottavasti voi olla, jos katsotaan positiivista asiaa, voi olla, on opittu jotain siitä asiasta. Mm. Voi olla, että tämä jengijuttu ei ole niin mennyt niin hulluksi. Nyt sä oot tehnyt ton mediaraportin. Joo. Ja sä oot, kun mä luin sitä, niin siinä sä puhuit, että miten... Medianarratiivilla pystytään vaikuttaa siihen poliittisiin niin kuin, että politiikkaan sillä tavalla, että jos sä näytät ja puhut tietyistä asioista, niin kuin esimerkiksi perussuomalaiset on tuonut asioita, niin kuin jengiytyminen tai sitten turvapaikanhakijoiden, jotka on seksuaalirikosten niin kuin asioiden avulla, ne on saanut enemmän suosiota kansan keskuudessa. Nyt sä oot tehnyt näitä raportteja. Mihin nämä raportit menee ja mikä niiden tarkoitus on? No sen tarkoitus on julkaista sitä, se on ensimmäinen asia. Sitten lähettää kaikki näille lehdelle, toimituspäällikkölle, päätoimittajalle sitä. Meneekö se perille? I don't know. Mutta kuitenkin, että niin kuin sanon, että meidän ensimmäinen reaktio pitäisi olla jonkun reaktio. Ja ainakin jonkun varmasti lukee sitä. Ja se on julkinen asia, että ihmiset voi lukea sitä asiaa. Ja sitten me voidaan myöskin oppia siitä, mitä voi tehdä sitten seuraava kerta niin kuin parempi. Mutta mä näen tässä, että tapa, mitä voidaan mennä eteenpäin, on esimerkiksi
lisää yhteistyötä niin kuin Englannin kanssa sen metodologian ja mitä ne tekevät siellä. Ja sitten myöskin Enarilla mulla on tämmöinen kurssi, joka nyt annan niille jäsenille niin kuin tästä lehdistön asia, mitä luetaan ja kuinka reagoidaan ja tällä tavalla. Ja jos sä näet jotain, mitä, kirjoitat sä yhtään vastineita joskus? Ja minä? Niin. Mä en kirjoita hirveästi mitään. Mä kirjoitan just sen verran, mitä pitää töissä. Niin, mutta mä oon miettinyt niin kuin alkaa kirjoittaa asioita enemmän. Niin. Musta tuntuu, että se antaa jäsennellä sun ajatuksia. Kyllä. Ja sitten se ei ole väkivallasta. Se on niin kuin tärkeä asia, että niin kuin sanoin, kun mä olin nuori, mä ajattelin sillä tavalla, että voi olla väkivalta, voi olla tapa, mitä voi muuttaa asioita. Mutta onneksi en tehnyt sitä. Ja sitten kirjoittaminen on paljon helpompi ja paljon turvallisempi. Sä voit jäädä henkeen. Siitä. Niin, se on, en mä tiedä, onko se helpompi. Ei helpompi, mutta koska mun mielestä on, tai siis se on tosi suhteellista, mutta musta tuntuu, että se on niin kuin pitkäkestoisempaa. Tai sille, että niin, on, kyllä. Kyllä, usko pois, kyllä sä voit vaikuttaa. Sä voit vaikuttaa asioita ja se riippuu sinusta itse, mikä sun ajatus on. Milloin sä tiedät, että sä oot tehnyt tarpeeksi? Tarpeeksi? Siis mistä asiasta? Milloin sun mielestä sä oot kirjoittanut tarpeeksi ja sillä, että okei. Okay, never. Koska kato, se on sillä tavalla, että olin kirjoittanut hirveästi. Jos mä tulin mun kotiin, näin paljon juttuja ja vielä. Ja mä ajattelin, okay, I've written so much, man. Millä mä kirjoitan? Jutut on semmoisia, että ne kestää vähän aikaa. They come and go. Pitää niinku koko aika olla siinä niinku päällä. Jos on niinku tämmöinen rasismin vastainen aihe, sun pitää ei pelkästään kirjoittaa paljon sitä, mutta sun pitää niinku uudistaa, päivittää sun tietoa. Erittäin tärkeä asia, että sä oot niinku, kyllä, jopa tuoda uusia näkökulmia ja näin poispäin. Mä toivon, että tämä raportti auttaa meitä vähän sillä tavalla, että ne isot lehtitalot näkee, että hei, kyllä me tarkkaillaan nyt myöskin teitä, kyllä me vähän tiedetään teitä. Ja ne voi sanoa, että pieni juttu tässä, mutta ei se mitään. So, better than nothing. Internet on mahdollistanut sen, että kaikki on siellä ulkona. Sä tiedät, että jos sä oot tehnyt jonkun jutun nytten, että se voi olla, että vasta 20 vuoden päästä se niin kuin nousee. Kyllä. Saa niin kuin inspiroi ihmisiä. Joo. Ja näin. Ja blogi on vähän semmoinen, jos sä katsot Migrant Tales, oli vähän semmoinen, että alussa se on hyvin pieni ja sitten yksi päivä nousee. Sä oot varmasti huomannut saman juttu. Mun jutuissa. Mä en ole ollut tarpeeksi consistent. Mä en ole, mä en ole tehnyt niin kuin tarpeeksi jatkuvasti mun hommaa. Mutta tärkein. Mutta mä uskon, että se on. Se on se, että jatkuva. Jatkuva. Ja sitten myöskin, että sulla on semmoinen silmä ja tuntemus, että sä voit kertoa tärkeitä asioita, mitä toista ei kertoa. Ja sinä kerrot sitä. Sä oot oikeassa paikassa, oikeassa aikassa kertomassa sitä. Ja kuvittele, kuinka paljon meidän tarinoita on Suomessa. Hei, onko jotain vielä, mitä sä haluat kertoa? Tai joku semmoinen asia, mikä ei ole jää niin kuin. Is there anything you wanna like? Hei, kiitos paljon tästä haastattelusta ja mä uskon, että saatiin aika paljon kerrottu tästä asiasta. Mutta vielä yksi asia. Olisi todella hienoa, jos enemmän vähemmistöjä tai uussuomalaisia, tai miten me voidaan kutsua? Uussuomalainen kuulostaa ihan uusnatsilta multa. Niin. Mä en tiedä, koska tiedätkö, niin toi sana rodullistettu, niin en mä tiedä. That doesn't even sound nice. That's a very complex word. Yeah, so it doesn't matter what word you use, it always sounds. More people. Enemmän ihmisiä, eri taustoisia ihmisiä voisivat alkaa kirjoittamaan runoja, lyhyttarinoita, vaikka mitä. Meillä on yksi tämmöinen somali, mikä se on, Nura Farah, eikö niin? Hän on kirjailija. Olisi kiva, niin kuin, alkaa kirjoittamaan meidän tarinat myöskin tässä. Ja se olisi niin kuin tärkeä. Meidän historia, meidän juuret.
ne on, että ei valkopestää niitä, mutta tuodaan niin kuin esillä. Ja kirjoittaminen on yksi tapa tehdä sitä. Joo, mä uskon, että se on semmoinen, mitä ehkä meidän yhteisö voisi niin kuin tehdä enemmän, kirjoittaa ja puhua. Joo. Mitä se voisi tapahtua käytännössä? Olisiko sitä, okei, hei, nyt tehdään semmoinen kurssi, missä voitte... Mä en osaa sanoa. Jos muut kysytään, mä itse haluan kirjoittaa kirjan. Mm-hmm. Nyt jos puhutaan kirjoista ja kirjoittamisesta. Mä itse haluan kirjoittaa kirjan. Mä haluan kirjoittaa sellaisen niin kuin sääntö, elämän sääntö ja viisauskirjan. Mm. Jos mä ikinä tuun saamaan lapsia, se olisi niin kuin tarkoitettu, että se olisi semmoinen, että okei, tässä on, mä oon kokenut elämän ja nämä on asioita, mitä mä oon oppinut. Joo. Ja sitten ne on sellaisia asioita, mitä mä oon pohtinut tosi pitkään ja että ne on tosi solideja. Että ne on sellaisia, että okei, no hyvä esimerkki on siitä, että on tietynlaisia niin kuin viisauksia. Mikä olisi hyvä viisaus? No silleen, että just että olla oma itsensä ja sitten ehkä antaa jotain esimerkkejä silleen, että okei, niin kuin terveys on sellainen asia, mitä sä et ikinä saattaa kastia, että kannattaa aina investoida terveyteen. Ja sitten semmoisia perspektiiviasioita, tiedätkö, ja sitten niin kuin, että miksi on tärkeää olla hyvä ihminen ja kaikki tällaisia juttuja. Ja sellaisia sääntöjä, että, mitä, niin kuin, että ne ei ole sellaisia, että okei, herää aamulla, tee näin, vaan nämä on niin kuin teemoja, mitä sun elämässä kannattaa olla. Joo. Miten sä tunnistat hyvän ystävän, miten sä voit olla hyvä ystävä, ja mitä sitten, kun tapahtuu jotain huonosti, miten kannattaisi tehdä. Osittain se on terapiaa silleen, että mä kirjoitan itselleni, mutta ihminen ei yleensä, mitä mä oon huomannut, että ihminen yleensä sanoo omalle lapsille asioita, mitä se itse tee. Niin sit mä ajattelin, että okei, no mä kirjoitan tämän mun lapselle. Mä halusin, että mun lapsi eläisi näin. Ja sitten mun pitäisi alkaa lukea itse sitä silleen, että maybe I should be eating more broccoli. ja sit mä ajattelen siinä myös, että okei, mulla on ollut tietty identiteetin vaihe, missä mä oon niinku miettinyt enemmän mun ihmisiä, people of color. Mut sit mä oon vähän niinku päässyt siitä yli ja sit mä ajattelen niinku enemmän ihmisiä yleisesti. Ja sit ihmisillä on haasteita ja sit people of colorilla on ehkä vähän erilaiset haasteet. Mut ne samat teemat näkyy myös people of non-color niin sanotusti. Tai silleen, että kaikilla meillä on tietyt haasteet, kaikilla meillä on tietyt asiat, mitkä on vaikuttanut meidän niinku lapsuudesta. Ja sit mä yritän niinku... mä yritän tehdä jotain niin kuin ihmisille ylipäätänsä. Silleen, että mä oon ollut itse tosi aktiivinen niin kuin muslimijärjestöissä. Ja sit mä oon niin kuin miettinyt... Ja sun isä on myöskin imami. Mun isä on imami osittain siitä. Ja sit mä niin kuin olin... Sit mä olin miettinyt silleen, niin kuin, että okei, okay, I'm doing this just for this niche of people. Why don't I expand my love for everyone? Ja sit niin kuin... Mä tiedostan, että on rasismi, mutta mä myös tiedostan, että on paljon ihmisiä, jotka tekee sen asian parissa töitä. Niin. Ja niin kuin mä haluan mieluummin ottaa vähän a wider stance, mikä on niin kuin kaikki ihmiset, että hei, miten me voidaan tehdä asiat paremmin. Koska jos mä tuun pelkästään semmoisesta antirasismia, mikä on tosi tärkeää, että on sitä. Mä en mitenkään sano, että se ei ole. This is just what I do. Tiedätkö, mä tuun vähän from a wider, like... As a neutral diplomatic theater guy coming, and let's sit down and let's try to negotiate. Let's not negotiate in a sense because there is nothing to negotiate, but enemmänkin silleen, let's try to understand each other to learn niinku more softer approach. Yeah. And I think that changes people. Silleen, niinku sometimes like, jos joku ihminen tulee liian kovaa toista kohtaan, there is a time and place for everything, I guess. Yeah. You know, sometimes you just want to be treated nicely. Yeah. Niin kuin puoli ja toisin. Huh. Et silleen, niin kuin, and the guy, se henkilö, joka on niin kuin tehnyt jollekin tosi pahaa, että se sanonut, haukkunut tai lyönyt fyysisesti tai henkisesti vahingoittanut toista ihmistä. Niin joskus se tarvii vaan sen, että se saa vähän rakkautta siltä ihmiseltä. Joo. Ja sitten se muuttaakin sen niin kuin näkemystä. Mutta sä oot ihan oikeassa. Antirasismi on hyvä, se on tärkeä, mutta se on erittäin raskas. Ja se on terveydelle myöskin haitallinen. Kyllä. Olen nähnyt paljon ihmisiä,
esimerkiksi lihomista ja kaikki tämmöiset asiat. Stressi. Stressi ja näin poispäin. Mutta sitten on tämmöinen yhdistys kuin European Network on Religion and Belief, ENORB. Ja voin lähettää sulle se nettiosat. Siellä katsotaan uskontoja ja kuunnellaan eri uskontoja, heidän hienot asiat. Ja yritetään ratkaista sillä tavalla tämmöiset ongelmat. It's pretty interesting. Yeah, it is. Mä oon kiinnostunut itse niinku uskonnoista, mutta sitten taas mä menen vielä kauemmas tai sille metatasolle siinä mielessä. Mä itse uskon niinku islamiin, mutta mä yritän mennä vieläkin taaksepäin, että ihmisillä on uskomuksia. Olit sä uskoit uskontoon tai et, sulla on uskomuksia. Ja sitten niinku, miten me löydetään taas similarities näissä uskomuksissa. Joo, mitä mä voin oppia sinusta. Right. Ja mitä sä voit oppia minusta. Se on just näin. Joo. Ja tämä mun mielestä niin tämän podcastin, tai aina ollut, mä oon aina miettinyt, että mikä tämä mun podcast on. Mä en ole pystynyt määritellä, mutta I guess the thing is, että mä haluan vaan oppia ihmisistä niin asioita ja kuulla ihmisten tarinoita. Yeah. Niin kuin, I think it's really nice. They learn from you, you learn from them. Yeah, and I'm like having this very meaningful conversation. If nothing else, I'm having a good conversation. Yeah. Like with that Afghan woman that you interviewed. Hajar. Yeah, Hamid. Hajar. Yeah. Have you seen the other Yle? No, yeah. I should. Yeah, Hundera is there. Hundera. Definitely check it out because it's all about equality. We talk about equality. Yeah. I think that was one of the themes. But I think it's really important that we talk about these things. You know, for sure. Tai siis, miten sen sanoo? Vääryys on aina vääryys ja pitää olla sortoa vastaan jollain tasolla. Meillä on islamissa yksi sanonta, tai niin kuin profetan hadis perimäteide. Sanotaan, että jos sä näet sortoa ja vääryyttä, niin sun pitäisi kolmella eri tasolla vastustaa sitä. Yksi on fyysisesti, jos se on mahdollista. Jos se ei ole mahdollista, niin sun pitäisi puhua tai kirjoittaa sitä vastaan, mikä on se, mitä sinä tai molemmat tehdään tietyllä tapaa, mutta ehkä sinä enemmän. Ja sitten kolmas, että jos on niin paha tilanne, että sä et pysty, sun henki on vaarassa ja tälleen sä et ole valmis niin kuin uhraa sun henkeä, niin sitten niin kuin sydämessä niin kuin tiedostaa, että sä et ole sen sorron puolella. And that's the least you can do. And I think that toi ehkä kiteyttää tämän koko podcastin, minkä me ollaan saanut. Siinä se on. Sä tiedät sitä. Kiitos. Ja sä teet sitä. Kiitos tosi paljon, Henri. Joo, kiitos oli sulle. Mukavaa jutella. Mut hakki oli todella hieno. Take care, man. Great. Menikö kauan?